Hei ja tervetuloa kuuntelemaan Mangakartan jaksoa 83. Mä olen Maaret Stepanov. Ja mä olen Petteri Uusitalo. Ja tämän jakson julkaisupäivä on 20. huhtikuuta 2023. Tänään meillä on pääaiheena hyvän mielen lukiodraama Skip and Loafer, joka kertoo tytöstä, joka muuttaa pikkukaupungista Tokioon ja solmii siellä tärkeitä ystävyyssuhteita. Ajankohtaisina aiheina puhutaan ensinnäkin siitä, että My Animalist on julkaissut oman kansainväliselle yleisölle suunnatun manga suosittelulistauksensa ja toiseksi siitä, että nettikirjakauppa Book Depository suljetaan. Lukujonossa kokeillaan yllätyssuosiota niittänyttä nettihittisarjaa Smoking Behind the Supermarket with You. Lisäksi ollaan luettu Sojon klassikkotekijä Moto Hagion lyhärikokoelma A Drunken Dream and Other Stories. talven animekausi on nyt sitten päättynyt ja kevät alkanut. Ja me tuossa pari jaksoa sitten puhuttiin vähän siitä, että mitäs mieltä me oltiin näistä tämän talven animesarjoista, mitä me oltiin katottu, niin mitenkäs nyt sitten kun ne on loppuneet, niin mitäs mieltä me oltiin näistä sarjoista sitten lopulta? No mulle jäi vähän semmoinen fiilis, että ehkä en itse ainakaan antanut sitten kokonaisuuteen nähden lopulta riittävän positiivista kuvaa parista sarjasta. Ensinnäkin toi Body Daddies, mistä oli vielä vähän semmoiset, että saa nyt nähdä, että onko tässä mitään sanottavaa, niin siitä mä olin jotenkin ajatellut, että kun siinä on se juttu, että on kaksi palkkatappajaa, jotka adoptoi pikkutytön, että tämä sarja vähän ehkä ajaa itsensä umpikujaan ja sitten sieltä tulee joku ashpool käänne ja sitten kaikki on taas mukavaa ja seikkailut jatkuu niin kuin mitään ei olisi tapahtunut ja status quo ja sillä Mutta itse asiassa mä olin lopulta tosi vaikuttunut siitä, että miten se sarja sai itsensä paketoitua sitten siellä kolmanneksella, Että se sitten oikeasti on aika iso ongelma, että tämmöistä epämääräistä vaarallista elämää elävät dydet kasvattaa pientä lasta ilman mitään kunnollisia resursseja ja joihin voi kohdistua sitten vaarallisia käänteitä itsensäkin. Ja, että se ei ole vaan niin kuin hassu premissi, että saadaan hypsileitä pikkuseikkailuja, kun meillä on nämä palkkatappajat ja tyttö, joka on, on semmoinen hassu versiointi mies ja lapsi sarjasta, jossa, jossa mies saa kasvatettavakseen jonkun pienen lapsen ja sen pitää sitten oppia elämään kunnolla, niin tässähän oli sitä samaa, mutta, mutta sitten se oli vähän niin kuin vedetty kaakkoon vielä siinä mielessä, että ne on sitten näitä palkkatappajia ja sitten se kulttuurishokki lapsen kasvattamisessa on vielä, vielä isompi. Mutta mä tykkäsin siitä kyllä, että tämä otti sitten nämä konfliktinsa, jotka liittyi näiden miesten elämäntyyliin, niin riittävän vakavasti. Mutta sitten ei kuitenkaan menettänyt sitä hauskuuttaan ja sellaista niin ku, menevyyttään ja kepeyttään, myöskään. Mutta siitä huolimatta saatiin sellaista vähän painavampaa, tiedätkö, että mietittiin menettämistä ja vastuunottamista toisesta ihmisestä ja omasta elämästä ja semmoisia juttuja. Joo, olen ihan samaa mieltä, että kyllä se pysy siellä sitten loppujen lopuksi ihan hyvin kasassa loppuun asti. Koska sehän näissä joissain originaalisarjoissa on ongelmana, että joku Sirius de Jäger esimerkiksi, joka oli yksi PA Worksin aiemmista originaalisarjoista, niin se sitten vähän meni semmoiseksi plörineksi se juoni siellä sitten loppua kohden. Mutta tämä oli fokukselta ja skaalaltaan heti paljon pienempi sarja alusta alkaen, niin mulla oli kyllä alusta alkaen ihan positiiviset vivat tästä. Joo, sama kyllä, mutta siellä puolivälissä mä huomasin siinä kohtaa, kun puhuttiin tästä, että oli vähän sillä että no. Jaksaako tätä? Niin, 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 jossain vaiheessa mä kyllä olin vähän sillä että mm, ehkä ekan kolmanneksen jälkeen, että pitäisikö vaan dropata, mutta on tosi tyytyväinen, että ei dropattu, vaan jatkettiin kattomista, koska kyllä mun mielestä se jälkipuolisko oli sitten tosi vahva, missä käytiin sitten vähän, että mitkä näiden jäbien taustat on ja miten ne nyt sitten liittyy nykyiseen tilanteeseen ja niiden suhteeseen tähän pieneen lapseen ja sille. Sitten toinen oli tämä Sugar Apple Fairy eli tämä fantasiasarja, jossa tyttö haluaa hopeasokeri mestariksi tehdä hienoja hopeasokeriveistoksia ja lähtee sitten reissuun tämän taistelijakeijun kanssa. Ja maailmassa on tämä juttu, että ihmiset on orjuuttaneet keijut ja, ja sillä lailla. Mutta, mutta tämä ensimmäinen kirjahan jo päättyy siihen, että Anne tyttö vapauttaa tämän shalle keijun olemaan ö, itsenäinen henkilö eikä kenenkään omaisuutta. Ja ö, tässä mä huomasin kanssa, että oli vähän semmoinen puolen välin ehkä suvanto mulle. Semmoinen, että hmm, onkohan tästä nyt sitten ihan kauheasti muistettavaa tästä sarjasta. Se on se missä Juonikaari missä oltiin siellä erakkojäbän linnassa, joka ulis sen keiju rakastajattarensa Pelään, joka oli kuollut ja halusi veistoksen siitä ja mikään veistos ei koskaan ollut tarpeeksi hyvä ja Joo, ja sitten siinä vaiheessa oli kyllä sellainen fiilis, että no niin, päähenkilö on oikeamielinen ja ahkera ja tällä lailla sitten aina kaikki ongelmat lopulta selviävät ja sitten jatketaan eteenpäin ja onhan tämmöisiä nähty, mutta... Niin, mutta sitten tämä kolmas juonikaari, jonka tämä anime katsoi, niin taas sitten herätti mun kiinnostuksen ihan uudella tavalla, kun siinä oli näitä ihan mielenkiintoisia maailmanrakennusjuttuja että nämä sokeriomenat, mistä hopeasokeria tehdään, niin niillä oli tosi huono satovuosi ja sen takia niitä oli tosi niukasti, minkä takia sitten tulee tämmöisiä kansallisia säännöksiä, että ne on ikään kuin yhteisiä ja, ja niin kuin valtionhallinto jakaa niitä hopeasokerileipureille. Joo, ja nimenomaan sillä lailla, että meillä on nämä viralliset isot työpajat, jotka prosessoi tämän kaiken sokerin tänä vuonna, ja päähenkilön sitten pitää mennä sellaiseen töihin, voidakseen saada omat sokerinsa sitten palkaksi siitä ja koska hän on itse aina tehnyt ihan yksinään töitä ja näin edespäin, niin sitten tämä työpajakulttuuri ja se hierarkia siellä ja se, miten naisiin suhtaudutaan alalla yleisesti tulee vähän sellaisena aika isona shokkina, mitä päähenkilö ei ole varmaan koskaan itse ajatellut, koska ainoa hopeasokerimestari, jonka hän on aikoinaan lapsena tuntenut, oli hänen äitinsä, siellä kylässä, jossa he asuivat. Jo. Niin, joo. Tästä tuli muutenkin semmoista aika mielenkiintoista yhteiskunnallista näkökulmaa, että sivuttiin semmoisia mielenkiintoisia aiheita, jotka tuntui tosi semmoisilta ajankohtaisilta. Kaikkea semmoista, että miten voittajat kirjoittaa historian ja just tämä, että naisia suljetaan ammattien ulkopuolelle tällaisella niin vähättelyllä ja systemaattisella syrjinnällä ja mahdollisuuksien rajoittamisella ja tällai. Ja myöskin sitten tämä keijujen orjuutusaspekti sai mun mielestä ihan mielenkiintoista näkökulmaa siitä, miten kylmäävästi se esitettiin, että kun tässä oli tämä hieno neiti Bridget, niin vaikka sille kerrotaan, että tämä Shalle on vapaa keiju eikä mikään orja, niin sen maailmankuva ei vaan kykene taipumaan siihen ajatteluun, että Keiju voisi olla niin kuin tasaveroinen henkilö, jonka mielipiteillä voisi olla mitään väliä. Et siinä tuli jotenkin se, että miten vahvasti semmoinen henkilöiden lokeroiminen enemmän tärkeiksi ja itsellisiksi ja vähemmän tärkeiksi ja itsellisiksi, niin on jumittunut siihen ajatteluun. Mm. Loppuun asti ihan kivasti toteutettu myöskin. Ja ikävään Cliffhangerin hän tämä kausi sitten jäi ja lisää on tulossa sitten vissiin kesällä. Kyllä, tullaan varmaan katsomaan jatkokin. Eiköhän. Se on menneen sanoen tosi mielenkiintoista kuunnella että miten amerikkalaiset puhuu tästä sarjasta, koska nehän vihaa tätä sen takia, että se on tämä orjuusaspekti. Niin, ja päähenkilö on hyveellinen orjan omistaja ja, ja, joka ikisen ihmisen moraalinen velvollisuus nähdessään orjuutta olisi sanoa, että minä olen dinerystargaren Targaryen ja minä vapautan kaikki orjat. Niin, joo, et toisaalta etenkin jos, jos tulee niin kun lähelle itseä ja ottaen huomioon jenkkien nykyisen tämän kaiken, että että ei sano, saisi sanoa mitään, mistä tulee arjalaisille lapsille paha mieli siitä, mm. että niiden isovanhemmat on ollut orjanomistajia. Niin, ja siellä on paljon poliittisessa keskustelussa sitä historiallista revisionismia, että no ei se nyt niin ikävää se orja, orjan nyt niinkään ollut joo. Et siinä, missä meille eurooppalaisille ja japanilaisille totta kai myös, niin orjuus on semmoinen Fantasiakonsepti, vähän mm, niin kuin miekat. Nei. Niin amerikkalaiset taas on hyvin aktiivinen poliittinen konsepti, vähän niin kuin tuliaseet ja poliisit ja mitä näitä nyt onkaan. Jep, joo, se oli hyvä kun kuuntelin. Se oli toi Girl Taku-podcast, semmoinen jakso, missä puhuttiin suosikki fantasia-animeista ja, ja Yksi puhujista nosti esille tämän Sugar Apple ja sitten toinen osallistujista rupesi heti kiljumaan siellä, että ei, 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 ei saa tykätä tästä. Ja kolmas oli sillä että popparit esiin. En tiedä mitään tästä sarjasta, mutta kuulostaa mielenkiintoiselta. Kertokaa. Sitten sit siinä vähän nolosti kävi ehkä vähän sillä että tämä, joka oli tykännyt siitä, niin se ei ollut millään tavalla sitten edes tiedostanut, että tässä on tämmöinen orjuuselementti. Että se oli sillä että tämä päätytty tässä alussa palkkaa tämän keijun henkivartiakseen. Ja sitten ehkä ihan. Ihan osuvasti se toinen oli sillä lailla, että ei muuten ollut palkkaamisesta kyse, vaan orien ostamisesta. Öö, mutta se oli vähän hassu, koska mä olin eka sillä että mitä, tähän on kuitenkin amerikkalainen puhuja. Et se kuitenkin nostaa tällainen positiivisessa valossa, mutta se on, se on mun mielestä jotenkin sillä lailla hassu tuo juttu, että mun mielestä Sugar Apple Fairy kuitenkin sarjana sillä käsittelee tätä orjuusjuttua ja, ja tietysti niinku täysin tuomitsee sen. Et se on vain niinku mielenkiintoista seurata, että tuota, jenki keskustelua aiheesta. Niin, musta tuntuu, että jenkeillä ylipäätään on ehkä vaan sellainen, että aina jos ne ei hyväksy jotain asiaa, niin niiden pitää suuren ääneen julistaa, että ne ei hyväksy jotain asiaa. Sillä niin kuin, että jos katsotaan vaikka jotain sarjaa, joka kertoo kuninkaallisista, niin sitten kaikkien pitää aina Päästä sanomaan, että minun mielestäni hän, tota, aateliset ja kuninkaalliset ovat vastenmielinen konsepti ja ne pitäisi kaikki lopettaa. Ja en hyväksy monarkiaa joo. Mikä edelleen tuntuu vähän semmoiselta, että onko tämä niinku oikeasti sulle joku semmoinen asia, jolla on väliä, mutta ehkä se vaan menee niitä amerikkalaisia demokraattisia arvoja vastaan joo. tällainen. Tämä oli jännä, kun Mangasplainingissa tämä Chip Zedarski, kun puhuttiin Rose of Versaista, niin tosiaan toi esille tämän, että miten vastenmielinen konsepti monarkia on hänelle. Ja sitten mä oon vähän sen sillä että mutta toisaalta me kerrotaan nyt historiallisesta henkilöstä tarinaa. Mm. Tota, tämä oli hyvä sarja, vaikka se kertookin monarkiasta. Niin. Todella kummallisia ovat jenkit välillä. Trigun stampede oli sitten kanssa, ja sehän oli ihan jännä versiointi, tai ei niinkään versiointi, vaan ehkä uusi jännittävä konsepti tässä niin kuin Trigun äh, niin, Mä näin joidenkin sanovan, että tämä sarja tuntuu vähän siltä, kun olisi laitettu kaikki aiempi Trigun media säkkiin ja sitten vedetty sieltä esiin juonielementtejä satunnaisessa järjestyksessä. Joo, se on jännä. Mä oon itse asiassa nyt tän lukenut. Tota Trigun mangaa. Ihan vaan halusin niinku tietää, että miten lähelle toi Stampede menee sitä. Ja eihän se tosiaan mikään suora sovitus ole, mutta sit siellä on hyvin vahvasti uuteen suuntaan ja uuteen tarinaan sovitettuna niitä samoja elementtejä, mitä nähtiin mangassa. Ja, ja toki samoja juttuja myös, mitä on nähty siinä Yseri-animessa. Mutta, voi vitsi, kun se on niin kauhean näköinen se manga. Se se on niin ruma, ne hahmodisainit on aivan uskomattoman rumia, ja mä en meinaa saada niistä toimintakohtauksista mitään selvää, ja se sarja on 70 prosenttia pelkkää toimintakohtausta. Et se on niinku tosi vaikea, erittäin työläs ja raskas luettava, ja musta tuntuu, että sit mä rupean vaan niinku skippaamaan ne toimintakohtaukset, että en mä kuitenkaan saa näistä mitään selvää. Kohta ne kuitenkin sanoo, että mitä on tapahtunut, niin sitten mä pääsen taas kärryille. Tosi semmoinen vaikea luettava. Hmm, tarinan opetus on se, että kenties aikoinaan tehtiin ihan hyviä animeja tosi huonoista mangoista. Jos Ehkä. miettii vaikka jotain Helsingiä, niin jos se tulisi uutena sarjana vastaan, niin oishan se juoneltaan ihan hirvittävä sotku. Mm. Tosi jännästi piirretty toki, mutta senhän takia se oli suosittu silloin aikoinaan. Mutta Triguniakin on tulossa lisää, ja, ja pitkä tyttö tulee sarjaan lopulta mukaan, sitä tiisattiin siellä, ja jää nähtäväksi, että miten tämä nyt sitten suhtautuu tähän muuhun Trigun loreen, koska tässä nyt tosiaan... Tämä rakentaa tämän tosi jotenkin eri lailla. Niin, että olinko tämä nyt Prigueli vähän niin kuin kuitenkin, vai onko tämä ihan kokonaan oma juttuunsa vai mitä tässä tapahtuu tässä? sanaa, hmm. mä... Odotan kyllä tosi innolla, että mitä tulemon pitää, ja mä tykkäsin tosiaan tästä trigunstampeidesta, niin kuin viimeksikin sanoin, niin tosi ja, ja musta on tosi kiva kyllä nähdä tämmöistä hyvin vapaata sovittamista aina vaihteeksi. Niin, no käytännössähän se on ihan uusi originaalisarja, joka pohjaa triguniin. Yep. Sillä lailla kaikkein triguniin, mitä aikaisemmin on ollut, animet ja mangat ja semmoset, eikä niinkään varsinainen sovitus. Ja sitten oli kauden toinen originaalisarja eli Kaina of the Great Snow Sea, joka on originaalisarja tosiaan, vaikka onkin tehty yhteistyössä Tsutomun Nihein kanssa ja siltä tuntuu. Ja se oli semmonen ihan jees tarina tosiaan, tosi jännä maailmanrakennus ja kuten vähän mietinkin, niin vahvastihan tässä implikoidaan, että ihmiskunta on tosiaan aikoinaan saapunut tähän maailmaan avaruudesta ja sen takia täällä on edelleen näitä artefakteja jäljellä ja vähän semmoista jättiläismekhaa ja jumalsoturihommaa ja kaiken näköistä laserpyssyä ja semmoista. Ja se asia, mikä jäi silloin viimeksi mainitsematta on se, että tässä on tämä jännä maailmanrakennuksellinen yksityiskohta, että tässä maailmassa ei tunneta kirjoitusta ollenkaan. Tai siis ainoa, joka tietää kirjoituksen konseptin, on tämä meidän päähenkilö Poitsu, koska se siellä kylässä, siellä ylhäällä taivaspuiden latvustossa, siellä on ollut vielä yksi vanha ukko, joka on hoitanut tätä kylttikokoelmaa ja kantanut tätä kirjoituksen merkitystä eteenpäin. Ja tämä päähenkilö on sitten se tapa, jolla me pystytään sitten löytämään sieltä maan pinnalta näitä vanhoja muinaisjäännöksiä ja saamaan selville, että missä voisi olla se jättiläispuu, jossa ihmiskunta voisi edelleen elää rauhassa nyt kun vesi on maailmasta loppumassa ja ihmiskunta elää yhä enemmän ahtaalla ja taistelee siellä resursseista. Ja myöskin tietysti se, että metalli on kauhean harvinaista, että kun tällä yhdellä pahismimmillä on tämä metallinen haarniska, niin se on nimenomaan ainutkertainen muinaisjäännös ja näillä kaikilla muilla on jostain Eläinten panssareista tehdyt haarniskat ja laivat on puuta ja kaikkea muuta tämmöistä. Ja jousipyssyä ja vähän ehkä jotain ruutitykkiä käytetään, mutta ei mitään sen kummempaa. Mutta lopultahan se sitten meni aika nopeasti kasaan lopulta ja sitten näytettiinkin jo vähän monta asiaa, että mitä sen jälkeen tapahtui. Ja, ja... Leffaa tulossa. Niin, jatko-osa-elokuva sitten kertoo lopulta tämän tarinan loppuun, että mitä tapahtui sen jälkeen, kuten nykyään niin usein käy. Voihan se olla, että jos se joskus Crunchyrolliin tulee, niin tulee sekin katottua, mutta... Joo, tämä oli vaan vähän semmoinen, ehkä jäi sitten kuitenkin aika käden lämpöiseksi lopulta. Niin, se maailma, siinä oli se kaikkein mielenkiintoisin niin. osuus. Mutta just se, että kun ne hahmot oli aika semmoisia perust tyyppejä. Et tässä on tämmöinen tyyppi ja tämmöinen tyyppi. Tässä on tämä päähenkilötyyppi ja sitten on prinsessatyyppi ja prinsessan pikkuvelityyppi. Ja... Sitten on tämä vartiokaartin johtaja vakava poika ja sitten on tämä vihanen miekkamimmi siellä pahisten puolella ja sitten on se... Hullu, sodanhimoinen, pahis, jäbä, parta mies siellä pahisten puolella ja, niin ja tämmösiä. Niistä ei jäänyt ihan kauheasti muuta mietittävää tai sanottavaa, kuin että... Että ne oli tämmöisiä hahmoja, mm. semmoisia hahmoja, jotka hyvin summautuu siihen roolinsa. Että se, mm. se pahismimmi, jolla oli Hanniska, niin se oli ehkä kaikista jännin hahmo. Mm, sillä oli jotain konfliktia siitä, että senkin oma kotimaa oli tuhottu tämän pahisvaltion. Ikeen alle ja jonka sitten ne sieltä... voimiin hän oli sitten liittynyt itse. Niin, koska ne ottaa sieltä sitten kaikki ihmiset asumaan tähän valtavaan kelluvaan Waterworld-linnotukseensa. Joo, mutta tosi ne maailma sillä lailla, että meillä on tämmöinen meri, joka ei ole vettä ja johon ihmiset uppoaa ja joka on vissi jotain glyseriiniä tai jotain. Ja sitten puita, jotka siellä kasvaa ja ihmiset elää siellä puiden juurakoissa ja puut menee avaruuteen asti ja sitten siellä ylhäällä on, on, se kalvo, joka pitää ilmakehän ja jännittävää. Mutta uusi animekausi on taas alkamassa ja palataan siihenkin sitten taas jossain vaiheessa, että mitä me kevään sarjoista sitten tykätään. Mutta mennäänpä sitten meidän pääsarjaan. Ja tänään meillä olisi tosiaan pääaiheena Misaki Takamatsun manga Skip and Loafer, joka on Lukiolaisten elämästä ja ystävyyksistä kertova Seinen sarja, joka ilmestyy mun lempilehdessä, eli Afternoonissa. Hyvä lehti siinä. Ja on ilmestynyt siellä vuodesta 2018 alkaen toistaiseksi kahdeksan pokkarin verran. Englanniksi sitä julkaisee Seven siis, ja Seiska pokkari on tulossa tässä toukokuussa englanniksi. Ja sarja on hyvinkin ajankohtainen juuri nyt, koska sen TV-anime-sovitusta esitetään parhaillaan nyt kevätkaudella. Sarjan päähenkilö on tyttö nimeltä Mitsumi, joka on kotoisin pienestä pöndekylästä Ishikawan prefektuurin kärjestä, joka on se törröttävä niemi siellä keskellä Japanin länsirannikkoa. Ja sarjan alkaessa Mitsumi on juuri muuttanut Tokioon käymään lukion isossa kaupungissa, koska Mitsumilla on unelmia. Hän haluaa menestyä koulussa ja päästä hyvään yliopistoon ja luoda virkamiesuraa sisäministeriössä ja ratkaista Japanin koko olemassaoloa uhkaavan laskevan syntyvyyden ongelman. Ja sitten eläkepäivinään hän haluaa alkaa kotikylänsä pormestariksi ja auttaa kotiseutunsa rapistuvaa taloutta, koska hän rakastaa kotiseutua todella paljon myöskin. Mutta vaikka Mitsumi onkin tosi hyvä opiskelemaan, niin sosiaalisissa taidoissa sillä olisi vielä opittavaa, koska se on tosiaan pikkukylän kasvatti ja sen yläasten luokalla oli vain kahdeksan oppilasta ja se on tottunut sellaiseen pienen paikkakunnan mutkattomaan kaveraamiseen, missä on ihan luonnollista, että kaikki naapuruston skidit ikään kattomatta menee porukalla uimaan ja leikitään suvussa kaikkien muiden pikkuveljen ja pikkusiskojen kanssa. Ja isossa kaupungissa taas sosiaalinen meno on vähän erilaista. Ja sattumalta Mitsumi päätyy ensimmäisenä koulupäivänään eksymään junassa, kun Tokiossa on niitä linjoja aika paljon enemmän myös. Ja se päätyy tämän kautta tutustumaan poikaan nimeltä Shima, joka auttaa sitä löytämään ajoissa koululle. Mikä on hyvä, koska Mitsumin pitäisi tosiaan pitää siellä puhe koko koulun edessä, koska se oli saanut pääsykokeissa parhaat pisteet. Ja Shiman elämän taas on aika erilainen kuin Mitsunilla, koska Shimalla taas ei ole oikeastaan mitään, mihin se oikein haluaisi paneutua elämässään, ja se on ylipäätään sillä lailla maniaana meiningillä liikkeellä. Mutta tästä huolimatta Shimasta ja Mitsumista tulee sitten oikein hyvät ystävät, ja niiden ympärillä alkaa sitten kehkeytyä semmoinen varsin monipuolinen luokkakavereiden porukka, semmoisia ihmisiä, joiden ei ehkä äkkiseltään luulisi olevan ystäviä keskenään. Ja tästä purukasta tämä sarja sitten kertoo. Ja ihan hirvittävän isoja tai dramaattisia juonenkäänteitä hän tässä sarjassa ei ole. Tekijä vitsaileekin siellä jossain jälkipuheessaan, että kiva kun joku jaksaa lukeakin tätä mangaa, vaikka eihän tässä kauheasti mitään tapahdu. Vähän itseäkin huoletti, että mitäköhän tälle sarjalle käy. Mm. Mutta tästä huolimatta tällä sarjalla on tosiaan tosi sympaattinen ja kiva fiilis ja se itse toteutus on tosi onnistunut ja hahmokirjoitus on vähän tosi samastuttavaa ja myöskin kauhean hauskaa. Tämä on varsin humoristinen sarja. Mutta koska tässä sarjassa ei tosiaan ole ihan hirvittävän isoja paljastuksia tai käänteitä, niin me ajateltiin nyt puhua tästä ilman mitään erityistä spoiler-osiota. Animeahan tästä tosiaan esitetään parhaillaan ja vähän olisi sellainen fiilis, että tämä anime varmaan aikoo sovittaa mangaa varmaan tonne pokkarin kuus asti. Pokkarin kuus loppuun. Joo, se on tosiaan toistaiseksi se uusin englanniksi julkaistu pokkari. Eli just se osuus, mistä mekin nyt puhutaan. Joo, mutta mikäli haluaa katsoa tämän animeversion sitten ilman, että tietää siitä mitään, niin Varotuksen sanana tämä siis, koska jokaisen käsitys spoilereista on tosiaan varsin erilainen. Jep, ja meidän jakso on täällä sitten myöhemminkin, jos haluaa tulla sitten animen katsomisen jälkeen kuulemaan meidän fiilikset sarjasta. Mutta mitä tässä sarjassa sitten yleisesti ottaen tosiaan tapahtuu? Voitaisiin puhua tästä vähän tällä yleisesti ennen kuin mennään hahmoihin syvemmin. Et muodostetaan se kaveriporukka. Ja sitten välillä treenataan lentopalloturnaukseen ja välillä luetaan kokeisiin ja välillä ollaan vähän riidoissa, kun joku on sanonut vähän jotain tyhmästi toiselle ja tytöt pitää pyjamabileet ja sitten on kesälomaa ja reissu ja kotipuolessa käymistä ja kulttuurifestivaalin järjestämistä ja vähän selvitellään parin hahmon menneisyyttä ja tämmöisiä, mutta yleisesti ottaen tämä on ehkä enemmän tällainen. Jonka fokus on siinä ihmisenä kasvamista ja mitä haluat tehdä isona ja seuraa unelmiasi ja tämmöinen Seishun hommeli. Joo, nuoruuden kulta-aikaa. Mm. Ja tosiaan just ne kaikki, kaikki semmoiset tärkeät jutut, mitä japanilaisten mielestä nuoruuteen kuuluu, niin kuin ne kulttuurifestarit ja muut semmoiset. Ja tässä on ehkä semmoinen aika iso kantava juttu, se että kaikki on pinnan alta pikkusen monimutkaisempaa ja monisävyisempää kuin miltä alkuun vaikuttaa, että se ensivaikutelma, joka tulee, niin on tietynlainen, mutta sen alla on sitten erilaisia positiivisia ja negatiivisia tunteita ja piirteitä, eikä ihmiset sitten tiivisty siihen ensivaikutelmaan tai semmoiseen, miten pinnallisesti alkuun muut hahmottaa niitä. Et ne aina vaikuttaa kaikki hahmot alkuun myöskin meille lukijoille jonkun tietynlaisilta, mutta sitten paljastuu, että ne ei ehkä olekaan ihan niin huolettomia tai ihan niin ikäviä tai ihan niin itseriittoisia tai edes ihan niin mukavia kuin miltä ensi alkuun näyttää. Et siellä on paljon semmoista, niin kun on se kulttuurifestivaali lähestymässä ja Mitsumin luokka tekee sitä Sound of Music-musikaalinäytelmää niin siellä se niiden yksi luokkalainen tyttö vähän puhuu jossain vaiheessa pahaa kaverilleen Mitsumista, kun Mitsumi oli luvannut katsoa tallenteen näytelmän harjoituksista ja kommentoida, että miten saataisiin tätä tiivistettyä, mutta sitten se ei ollut ehtinyt tehdä sitä ja sitten siellä, että no miksi edes lupautuu, jos kerran ei sitten kuitenkaan meinaa tehdä. Niin, että aina se niin kuin höseltää ja yrittää ottaa kaiken näköistä, mutta ei aina pysty niin kuin toimittamaan. toimittamaan. Mm -hmm. Joo, mutta sitten kun kulttuurifestivaali on ohi ja se näytelmä on ollut menestys, niin se sama tyttö siellä itkee taustalla, että anteeksi kaikille, kun on ollut niin kauhea päävastaava ja tuottajana ja ollut ikävä kaikille. Ja sitten sen kaveri vähän lohduttaa sitä, että sä olit vaan tosi stressissä, että hyvin pidit tuotannon kasassa. Että sitten paljastuu, että se oli semmoista tilannessidonnaista stressiä ja siksi se puhuu vähän ikävästi siellä jossain kohtaa, mutta se ei niinkään välttämättä johtunut siitä, että se olisi jotenkin ikävä tyyppi, joka aina puhuu pahaa muiden selän takana niistä. Et sillä lailla mun mielestä tämä sarja on kauhean hyvä luomaan sitä fiilistä, että ihmiset on monimutkaisia, monisävyisiä henkilöitä ja ei, ei voi niin kuin tiivistää mihinkään yksinkertaiseen kuvaukseen välttämättä. Ja ylipäänsä tähän on kauhean semmoinen elämän sarja. Pinnalta jotenkin mulle oli ehkä vähän liiankin pirteä, sillä että mä en jotenkin, se parinkin kertaa oot ehdottanut tätä sarjaa, ja mä oon vähän sillä että mmm, kaipaa siitä, voi mikä jo, onhan siitä hyvää kuulunut, mutta en, en ole, mä en saanut vaan mitään intoa siihen, kun mä katsoin mm -hmm. näitä kansikuvia, olin sillä että no siinähän on ihan pirtsakan näköinen sarja, ei kiinnosta. Eihän se semmoinen high concept sarja ole tosiaan millään tavalla. Niin lukiolaisten ihmissuhteita ja sillä lailla. Mm. Mutta kyllä tämä sitten, kun tätä lähti lukemaan, niin olihan tämä tosi semmoinen sujuva ja kiva ja, ja hauska. hauska. Niin, sillä lailla, että täällä on kaiken tämmöisiä hassuja ilmeitä tällä Mitsumilla. Sillä on semmoinen veenmuotoinen hymy ja sitten niillä on niitä kohtauksia, että Mitsumi kokeilee ensimmäisen kerran Starbucksin kuplateetä ja sitten muut katsoo sitä ja niille tulee siitä mieleen sellainen YouTube-video, jossa Ankan kokeilee uida ensimmäisen kerran ja sitten se hörppää sitä kuplateita ja on sillä oh niin hyvää. Ja sitten, sitten... kaikki on tosi onnellisia, kun, kun se osasi uida. Joo. Se ankan poikainen, joo. Joo, tässä on tämmöisiä pikkusia eläinmetaforia mm. välillä. Et tosi, tosi kiva sarja. Siinä ei ehkä ollut sillä pintapuolisesti sit taas sellaista, mistä mä olisin saanut semmoista innostusta, mutta sitten kun pääsi siihen sisään, niin oli kyllä tosi kiva lukea. Musta on jännä, kun me justiinsa vähän aikaa sitten luettiin se How do we relationship ja Siinähän oli tavallaan vähän samaa se, että miten oikeilta ja todellisilta ne hahmojen tunteet ja reaktiot tuntu. Mutta sen sarjan asenne oli hirveän paljon kyynisempi siinä, missä tämä on oikein tämmöinen elämän iloinen ja semmoinen nuoruuden potentiaalin ytimessä ollaan avoin ja kirkaskatseinen jos me ollaan hyviä tyyppejä ja tehdään parhaamme, niin asiat menee kyllä parhain päin. Siinä, missä siellä How Do Relationshipissa oli selkeästi kyynisempi näkökulma, että, pitää aikuistua ja miettiä näitä ihmissuhde- ja itsekehitysasioita ja elämä ei ole vaan kukkasilla tanssimista. Mutta se on jännä, että miten molemmat näistä sai sen sen fiiliksen, että nämä hahmojen tunteet on jotenkin tosi semmoisia käsin kosketeltavia, ja joo, mäkin olen joskus tuntenut ju just tolleen. Ja. Mm, se oli hirveän paljon dramaattisempi sarja, How Do We Relationship. Et siinä negatiivisessa tunteessa piehtaroitiin, ja se oli paljon semmoista isoa introspektiivistä dialogia. Tässä taas on sellaista tosi paljon vähemmän, ja se vähäkin, mitä on, on aika sillä on Niin, ja kyllä mä huomasin, että se How Do We Relationship jäi vähän niin kuin paremmin mieleen. Et tässä oli sillä että kun mä luin tätä, niin, niin mä olin tosi mukana tässä jutussa. Mutta ehkä, ehkä jotenkin sit jäi vähemmän mieleen sen lukemisen jälkeen. Mm, se on kyllä totta, että mäkin kun tässä tein muistiinpanoja, niin piti vähän plärätä noita mangoja, että mitäs ne tässä kaikkea sitten tekeekään tässä sarjan edetessä, koska se on tosi pieni -eleinen. Jännittävä. Mm. Sittenhän tässä on mielenkiintoinen elementti toki tämä, mistä on kanssa puhuttu, että kenelle tämä sarja on suunnattu. Että tosiaan kun ilmestyy ihan aikuisyleisön seinenlehti Afternoonissa, mutta sitten monet on tästä saanut semmoisia vähän niin kuin naisyleisölle suunnatun sarjan vipoja. Se on ihmeellistä, miten ihmiset ei vaan osaa mennä sinne Wikipediaan ja kääntää katsetta niin kuin 10 senttiä oikealle ja katsoa, mitä siinä infoboksissa lukee. Niin no, mä itse haluaisin ehkä ajatella sitä sillä lailla, että se on usein aika hyvä merkki, että jos sarjasta on vähän vaikea tietää, että millaiselle yleisölle se on suunnattu, mm. millaiselle yleisölle suunnatussa lehdessä se ilmestyy Japanissa, koska se usein sitten tarkoittaa, että ne sarjan sukupuoli, roolin näkemykset ja yleisesti ihmisnäkemykset. Kaikki se, että keneen ja mihin on tarkoitus samastua. Niin, ja, mm. niin on aika tasapainoisia ja semmoisia, että ei ole semmoista vahvaa miestainaiskatsetta naiskatsetta siinä kerronnassa mukana. Joo, joo. Mutta joo, kyllähän tästä tosiaan paljon vihaisia twiittiketjuja on näkynyt, että ihmiset on luulleet tätä show animeksi esimerkiksi tai listanneet sen niin kuin kauden parhaiden showjosarjojen joukkoon tai jotain, koska... Niin, tai sillä, että tämä on tämmöinen niin kunnia sojo sarja niin. melkeinpä. Ja sitten ollaan vihaisia siitä, että niin kuin taas Seinen romanssisarja tulee ja vie tilaa oikeilta showjosovituksilta ja kaikkea muuta tämmöistä kaikkea semmoista vihasta kulttuurisotaa, mitä, mitä tuolla showjoja ja shownen Twitterissä näkee nykyään. Joo, semmoset, siitä mieluusti kaukana. Semmoiset on aina vähän tylsiä, mutta kyllä mulle, aina tulee kauhean hyvä mieli siitä, että on näitä sarjoja niin kuin Sweat and Soap ja vaikka se After the Rain, joissa tuntuu semmoinen, semmoinen fiilis, että tätä ei ole nyt vahvasti suunnattu millekään tietylle sukupuolelle, vaan että tämä on niin kuin yleisesti ottaen tarina ihmisistä, jotka tuntuu ihmisiltä. Niin, no ainahan se on, kuten ollaan aikaisemminkin sanottu, niin mitä vanhemmalle yleisölle mennään, niin sitä vähemmän sillä kohdeyleisöttämisellä on väliä siinä, missä sitten kun ollaan siellä ala-asteella ja yläasteella, niin se on hyvinkin semmoista kaavamaista mm, usein. käristyy enemmän. Mm. Ja sitten kun on sarja, joka on suunnattu 25-35-vuotiaille, niin se on kauhean usein, jos sitä ei ole niin tarkoituksella sellaiseksi tehty, niin voi olla hyvä sarja ihan kaikkien mielestä. Tuossa oli just Twitterissä semmoinen mielenkiintoinen ketju, jossa avattiin sitä, että miten me ehkä lännessä fakkiudutaan kauhean paljon siihen, että ajatellaan mangaa sen nelikentän tytöt, pojat, miehet, naiset kautta, vaikka enemmän merkkaa se lehden oma linja, että yksi seinen lehti on ihan erilainen kuin toinen seinen lehti ja niillä on ihan erilaiset editoriaaliset linjaukset, että Young Jumpissa ilmestyneet sarjat on ihan erilaisia kuin Morningissa ilmestyneet sarjat, niin kuin esimerkiksi Sweet and Soap, koska Morningin homma on just se, että kaikki pitää olla tosi hyvän tuulista ja sen pitää tuoda lukijat hyvälle mielelle tämmöistä. Niin, joo, mutta se on mielestäni kyllä hyvä, hyvä oppi muistuttaa välillä, että, että täällä länsimaissa on jotenkin helposti menee siihen, että odotetaan sarjoilta, että niiden pitää olla tietynlaisia, jos ne on jollekin tietylle yleisölle suunnattu. Niin, koska se lehti lehtijulkaisukonteksti on täällä täysin näkymätön, että kukaan ei, paitsi minä, välitä siitä, että missä lehdessä joku on julkaistu. Se on surullista, koska se kaventaa meidän näkemystä siihen, että minkä takia joku sarja on sellainen kuin se on. Niin, tässä taas aina muistan sen, kun Ranskassa Blue Flag oltiin julkaisemassa Sojona, koska jotenkin siellä vissiin ajateltiin, että se on niinku liian herkkä tämmöinen ihmissuhdessarja, että sitä voisi markkinoida pojille suunnattuna sarjana. Ja sitten tulee vähän semmoinen, että no eikö sitä nyt voisi markkinoida vaan sillä enemmän genren kautta sitten, jos siinä ei ole semmoisia vahvoja sukupuolittavia tekijöitä. Jos kaikki on show joo, niin lopulta mikään ei ole. Lisäksi kyllähän se on tosi kiva nähdä tämmöinen sarja, jossa tyttö ja poika on tosi pitkään ihan vaan kavereita, niin. ennen kuin aletaan edes miettimään mitään romanssihommia. Joo, että vaikka Mitsumi rupeaa kyllä aika nopeasti vähän niin kuin ihastumaan, shimaan. Mutta se ei itse ihan tajuu niin. sitä. Se, se on sillä että oho, miksikö hän punastuttaa, kun se sanoi noin, ja, ja tota, sitten tehdään pikkusormilupaus, lupaus ja sitten se miettii, että kylläpäs pikkusormi tuntuu jännältä. Mut se menee sinne jonnekin vitospokkarin ennen kuin kumpikaan näistä niin kun alkaa aktiivisesti käyttää ajatuksissaan edes niin mitään romanttisia sanoja näistä ajatuksista, että se jää hyvin semmoisen, niin että no nyt ei ole aikaa miettiä tuommoisia, meillä on kokeet ensi viikolla. Et, niin. niin. ja se tekee just sen, että pääpaino niiden ihmissuhteessa on se ystävyys. Niin, ja se, että miten hyvin ne tulee, tulee toimeen keskenään ja on toistensa kanssa yllättävän hyvin samalla aaltopituudella, vaikka ikään kuin luulisi, että ne tosiaan on kauhean erilaisia. Ja alkavat sitten toki myös ikään kuin hieroa tota, hyvää influenssia toisiinsa, että toinen oppii vähän ehkä niin kuin avaamaan maailmankuvaansa, ja toinen oppii avaamaan maailmankuvaansa toisella tavalla sitten. Mutta tästähän päästäänkin puhumaan näistä hahmoista sitten tarkemmin. Ja aloitetaan nyt tietysti vaikka meidän päähenkilön Mitsumista, joka on semmoinen vähän hömelön näköinen tyttö, jolla on mustat polkkapituset hiukset ja sen silmissä on tosi pienet pupillit. Ja se on tosi jännä efekti, kun kaikilla muilla tässä sarjassa on isommat pupillit, pojillakin. Ja se saa sen näyttämään ehkä vähän hämmentyneeltä tai säikähtäneeltä tai vähän ehkä jotakin hymeleltä tosiaan koko ajan. Niin, vähän siltä, että se ei ole aina ihan tilanteen tasalla. Niin, mutta se myös toisaalta korostaa sitä, että se ei ole tarkoitus olla mitenkään erityisen feminiinisen viehättävän näköinen, että, että sillä ei ole mitään naisellisia muotoja esimerkiksi, vaan se on ihan vaan sellainen suora kepakko. Niin, se on aika virkistävää, että miten ku, kuitenkin kauhean usein se naispäähenkilö kuvataan sellaisena keskivertonättinä manga mangatyttönä, mm. niin, niin sitten tässä on tämmöinen päähenkilötyttö, joka selkeästi ei kiinnitä kauheasti huomiota ulkonäköjuttuihin, eikä se ole sellainen niin nousen aamulla sängystä semmoisena keskivertonättinä tai todella kauniina, vaan mm. se on vaan sillä että sitten ihmiset vähän huomaa, jos se on kiinnittänyt enemmän huomiota pukeutumiseensa, että kylläpä se näyttää vähän söpömältä kuin yleensä. Mutta just sitten yleensä se menee vaan sillä tosi touhukkaasti semmoisena luonnollisena itsenään. Joo, se on se, että kun se on sieltä pikkukylästä kotosin, jossa junat ei ole kymmenen vuoteen kulkeneet, niin ei ole kauheasti tullut mietittyä näitä vaateasioita, ja sitten sen tyylitaju on vähän semmoinen, että tässä on tämmöinen iso neule, jossa on joku iso kuva rinnassa, ja sehän on tosi hyvä. Yeah. Se on hyvä, kun Mitsumin tätisiin jossain vaiheessa miettii, että yllättäen Mitsumilla löytyy kyllä silmään semmoisille aika aika siisteille asusteille ja vaatekappaleille. Ja sitten kun Mitsumi on menossa ulos kaverien kanssa ja silloin ne kaikki sen siistit vaatekappaleet, jotka ei sovi yhtään toisiinsa niin päällä, niin sitten se täti on sellainen, että ei, ei, älä laita niitä kaikkia yhdessä. Ei sekä ruutuhousuja että sitä rusetin muotosta laukkua että sitä, niitä kaikkia muita, joo. Joo, ja ei ole kauheasti mitään meikkaamistakaan mietitty, ja sitäkin tässä aletaan jossain vaiheessa sitten tyttöporukalla vähän miettimään. Ja... Se oli itse asiassa kauhean kiva, miten sitä mietittiin sillä että meikkaaminen voi ihan hyvin lähteä siitä, että rupeaa kiinnittää huomiota ihonhoitotuotteisiin ja laittaa vaikka niin kuin vähän jotain pohjustuspoidetta että sen ei tarvitse olla sillä lailla, että vedetään heti niin kuin kaikki luomivärit ja ripsarit ja huulipunat ja poskipunat ja sillä lailla, vaan että voi, voi lähteä semmoisesta tosi pienestä, mistä tulee pikkasen huolitellumpi fiilis. Joo, Shima miettii. Että Mitsumi on semmoinen tyyppi, joka koko ajan on kauheasti menossa johonkin suuntaan ja se koko ajan meinaa kaatua kuvaannollisesti, ainakin jos ei fyysisesti, sillä ei kompuroi elämässään eteenpäin kauhealla vauhdilla. Ja Mitsumi itse taas sitten sanoo, että koska se kaatuu enemmän kuin kukaan muu, niin se on kaikkia muita parempi nousemaan taas uudestaan pystyyn, koska sillä on siitä kokemusta ja se ei anna sen lannistaa itseään millään tavalla. Ja tämä sitten. On Shimalle semmoinen uusi ja jännä ajatus, koska Shima taas on tottunut siihen, että on parempi, parempi olla touhottamatta ihan hirveästi, koska sit, jos kaatuu, niin sit voi tulla paha mieli. Niin. Mm. Ylipäänsä mitsumia on jotenkin semmoinen aika harvinainen yhdistelmä. Että se, on, se on tosi hyvä koulussa. Mm. Sillä on niinku terävä pää, mutta sit just sillä sosiaalisesti se on vähän semmoinen hönö ja naivi. Ei mm. ihan tajua, että miten nämä hommat toimii. Mm, mm. Se on hauska nähdä tämmöistä vähän virkistävää uuden tyyppistä tapaa yhdistää hahmopiirteitä. Niin, että sitä ajattelisi, että no okei, jos sä oot koulussa tosi hyvä, niin sit sä oot varmaan joku rillipää, joka istuu siellä nenäkirjassa kaikki päivät. Niin, Mutta... tai että sulla on, niin kuin, koko sun elämä on tosi hyvin kasassa ja hallinnassa ja mm, mm, no. ja, ja se onkin ihan hauska, miten Mitsumist tulee siinä alkuun pikkusen semmoinen turhan tärkeä olo, että se vähän niin kuin larppaa semmoista tyyppiä, jolla on kaikki puolet sen elämästä tiukassa niin. hallinnassa. Että se on sillä että voi että miten hän se mun kotikylän bestis Fumi pärjää siellä ilman mua, kun se on vähän semmoinen huithapeli, sille ei ole ihan, ihan kaikki hallussa niin hyvin kuin mulla. Mutta sitten meille kuitenkin näytetään, että fumi kaveri sieltä kotikylästä nimenomaan on se jalat maassa ja avoin ja luotettava tyyppi. Ja sitten Mitsumi vähän yrittää poseerata itselleenkin olevansa enemmän hommahallussa kuin mitä on. Ja kyllähän sille on sillä vaikutelmat tosi tärkeitä ja se ottaa kaikki vastuut tosi vakavasti. Mutta just se, on ihan mielenkiintoinen, miten siitä alkuun näytettiin vähän semmoinen erilainen puoli, joka oli ehkä osa sitä suurkaupunkin muuttamista, uuteen kouluun menemistä, koko elämän piiri mm, vaihtuu, mm. tyyppistä hermostusta, mikä siinä silloin oli, että se vähän yrittää itselleenkin ylikompensoida sitä, miten pätevä se on ja miten hyvin homma on hallussa. Sitten se menee töyttäilemään itsensä oksennustytöksi heti ensimmäisenä päivänä ja koulussa ja sillä mm. Mitsumi haluaa liittyä oppilaskunnan hallitukseen, koska totta kai se on asia, mitä tulevat menestyjät tekevät, mutta sitten käy ilmi, että oppilaskunnan hallitus ei värvää aktiivisesti, vaan on olemassa tämmöinen pieni oheiskomitea, joka auttaa hallitusta esimerkiksi kulttuurifestivaalien järjestämisessä ja semmoisessa, ja Mitsumi sitten liittyy tähän ja myöhemmin sitten hallitukseenkin. Ja täällä oppilaskunnan hallituksessa on tämä mm, varainhoitaja tyttö nimeltä Takamine, joka on semmoinen tyttö, jolla on nuttura aika kireellä ja joka on aika tauluttanut päivänsä minuutilleen. Ja siinä oli se yksi kohta tarinassa, jossa Mitsumi vähän yrittää ottaa siitä mallia ja, ja eihän se sitten tietenkään onnistu. Ja tarinan opetus on se, että no ehkä se nyt ei olekaan niin justiinsa. Niin, että kaikkien pitää vähän löytää se oma rytminsä. Jep. Sitten meillä on Shima. Shima on tämmönen hyvän näköinen freesi, komea ja suosittu blondit pörröt hiukset ja, ja semmonen, että kaikki tytöt tykkää siitä ja pyytää sen numeroa joka käänteessä ja näin edespäin. Ja Shimalla on ehkä vähän tämmönen ajelehtiva suhtautuminen elämäänsä, että sillähän on vähän se traaginen menneisyys, joka ei erityisen ehkä traaginen ole, joka paljastuu tässä jossain vaiheessa, että se oli aikoinaan lapsinäyttelijä. Mutta sitten kävi vähän sillä ikävästi ja se haluaisi, että kukaan ei saa tietää, että, että, se oli lapsinäyttelijä ja näin edespäin. Ja sitten se on kiinni siinä niin kuin ajatuksessa, että se näytteli vaan miellyttääkseen äitiään, toisin kuin esimerkiksi tämä näytelmäkerhon senpai täällä koulussa, Kanetsika joka tekee tätä näyttelemistä ja käsikirjoittamista, koska se rakastaa sitä. Ja sillähän kun, kun siellä ollaan sitten lopulta siellä. Kulttuurifestivaalissa nämä on, se on suostunut sinne näytelmään, Sound of Musicin tosiaan, ja sitten toinen näyttelijä sanoo, että et tule koskaan olemaan yksi heistä. Ja siinä näytelmässähän se tarkoittaa ihan eri asiaa, koska tämä, tämä Shiman esittämä roolihahmo esittää tällaista nuorta miestä, joka on alkanut natsiksi, ja sitten tarkoittaa sitä, että et tule koskaan olemaan aito natsi. Ja sitten se tarkoittaa ihan eri asiaa, koska tässä Shima ajattelee, että en tule koskaan olla vaan yksi noista ihmisistä, joilla on unelmia, kuten toi Kanechika Senpai tai, tai, Mitsumi esimerkiksi, joka haluaa lähteä parantamaan maailmaa ja kotikyläänsä ja kaikkea semmoista. Niin, tuo kulttuurifestivaali oli sillä ja se musikaalin näytelmä siellä oli aika semmoinen hyvä tapa mun mielestä tuoda esiin tiettyjä puolia Shimasta vielä voimakkaammin kuin aikaisemmin, koska Mä en tykännyt Shimasta, kun tämä sarja alkoi. Mä olin sillä että onpas ponnettoma ja feikin oloinen poika, että en mä saa tästä mitään kiinni. Niin, se aluksi nukkuu niin kuin myöhään. Ja se, se, mitä ne Mitsumin kanssa tapaa, on se, että se on nukkunut liian myöhään ja lähtenyt koulun avajaisseremoniaan liian myöhässä. Ja on sillä että no jaksaako sinne nyt mennä. Kouluhan oikeastaan alkaa vasta huomenna. Että siellä me vaan seistää rivissä ja kuunnellaan jotain puheita. Ja sen takia se sitten törmää Mitsumiin, joka on siellä eksynyt ja ihan väärässä paikassa. Joo, Mut on niinku tosi vaikea just nähdä, että mikä siinä on sillä nyt niin eri erityistä. Vaikka sarja kyllä kertoo kaikille, että aah, miten kaikille kiltti nätti poika tämä on. Mut. Se ensivaikutelma oikeastaan päätyi mun mielestä toimimaan aika hyvin, koska Shima nimenomaan on aika ponneton ja feikki tässä sarjan alussa. Mm, että et mm. sillä ei ole tavallaan sisällä ihan kauheasti, se ei jaksa panostaa kauheasti, vaan se vetää roolia. Ja se, kun tehtiin roolitusta tähän musikaalinäytelmään, niin siinä vaiheessa se kävi jotenkin tosi konkreettiseksi, että miten tärkeä juttu sille toisaalta se roolin vetäminen on, että... Ei, ei, voi tavallaan päästää itseään olemaan ihan itsensä, koska kun sen kaverit yllyttää sitä, että mennään hei yhdessä esittää rooleja. Tämähän on tosi jännä tilaisuus päästä tämmöiseen mukaan ja siistiin mennä porukalla. Niin se on ensin kieltäytymässä, mutta sitten se rupeaa miettimään, että hetkonen, hetkonen, mun kuuluisi olla semmoinen tyyppi, joka lähtee aina kaikkeen mukaan, joten noista olisi varmaan tosi epäilyttävää, jos mä kieltäytyisin tästä näytelmään no, osallistumisesta. Vähän niin kuin ajattelee itsensä pussiin tässä. Niin, ja sitten se lähtee mukaan siihen näyttelijäkaartiin niiden kaveriensa kanssa. Ja se oli just semmoinen mielenkiintoinen, että miten, miten se on tavallaan jäänyt sen roolinsa vangiksi. Ja, ja se ehkä tekee sitten Mitsumista niin erityisen silleen, että Mitsumin kanssa sen kokee, että sen ei tarvitse niin vetää semmoista roolia, vaan sitten... Voi olla enemmän oma itsensä. Mm, mm. Ja mä oon kyllä mennyt Shimalle sitä mukaan, kun sen näitä haavoittuvaisuuksia on avattu enemmän ja miten on päässyt näkemään, että esimerkiksi se tuntee olonsa vähän vieraaksi siellä omassa kodissaan, missä on perhettä ja Joo, ja joo tässä oli vissiin se, että kun Shima oli aika pieni, niin sen vanhemmat eros. Ja nyt sen äiti on sitten uusissa naimisissa ja sen, sen uudella isäpuolella on tämä kolmivuotias poika Kei, joka on, käännöksessä sanotaan, että Step Brother. Eli vissiin se on sen uuden miehen poika, koska muuallähän ne sanoisi sitä velipuoliksi. Vähän ehkä riippuu, mutta voi. Voi olla. Se voipi olla, että tämä käännös on vähän viallinen. Että voihan se olla oikeasti, että, että se onkin niin, oikeasti Koska se on aika simailman. pieni, niin se voisi ihan hyvin olla myös sen äidin ja Joo. isäpuolen yhteinen lapsi, mutta Joo. ei sille ei ole oikeastaan mitään väliä. Ei. Pointti on se, että se kokee olonsa vähän ulkopuoliseksi kotonaan ja on sillä että sen perhe on vähän sillä hands off ja ne ei kauheasti välitä vahtia sitä ja se on usein öitä kaverin luona eikä tarvitse mitään ilmoitella. Ja, ja sillä on vähän vissiin Jännitteiset välit sen äitiin, tai semmoinen fiilis mulle on tullut, että, että koska siellä oli ilmeisesti jotain semmoista painostuskuvioa tai mm. tahallista tai tahatonta manipulointia tai jotain, jotain semmoista vähän ihkeetä siinä. Niin, että no siis kyllähän se... joka ikinen lapsinäyttelijä, niin sen vanhempihan siellä on, joka puskee sitä eteenpäin ja vetelee naruista ja ties mitä niin, mutta et just, just se, että mulle tuli semmoinen fiilis, että se oli ehkä jotenkin sitten siihen vanhempien eroamiseen liittyvä, että hänen näyttelynsä sitten toi äidille iloa elämään tai jotain semmoista. Mutta siinä siin on jotain semmoista vähän, vähän tylsää, ja sitten se ei oikein osaa konnektaa sen pikkuveljen kanssa. Et miten se pikkuveli pitäisi... maa, <coughs> on maailman niin söpöin kolmivuotias? Se puhuu lässyttämällä, mutta kuitenkin kohteliasti ja niin asiallisesti, ja on reipas ja huomaavainen. ja Mutta mut sehän on ihana, kun sen kulttuurifestivaalin jälkeen niiden välit alkaa vähän lämmetä, mm. ja, ja sitten siellä oli niitä jotain pikku neliruutu, Lisä semmoisia strippejä, missä se pikkuveli on sillä lailla, että äiti, saanko me käydä herättämässä isoveljen? Ja sitten äiti on sillä lailla, että, ei, älä nyt käy, kun anna sen nukkua. Ja sitten se menee kuitenkin sinne ja kuiskaa, että huomenta isoveli. Ja... Vähän joo. Ja sitten paljastuu, tai siis... Sima vähän niin kuin tajuaa, että se minkä takia tämä pikkuveli on vältellyt sitä, ei oikeastaan johdu siitä, että se ei tykkäisi sitä, vaan siitä, että se vaan on vähän semmoinen varuillaan ja aika semmoinen huomaavainen ja sitten kuikuilee sitä kaukaa ja ei haluaisi häiritä sitä. Ja sitten tämän, tämän jälkeen kuiten siellä on sillä että katsottaisiko tätä dinosauruskirjaa. Ja tämä on lisellä Tops ja tämä on Plontosaulus ja niin sepä. ja se niin sepä. Mm. Joo, ja se oli tosi kiva, että miten semmoisesta aika pienestä jutusta niiden välit sitten rupesi lämpenemään, ja se oli oikeastaankin enemmän siitä, että Shiman pitää ehkä vanhempana ensin ottaa kontaktia, mm. että se pikkuveli uskaltaa ottaa kontaktia. Joo. Simallahan tosiaan oli tämä juttu, että se on ehkä jumittunut kiinni siihen ajatukseen, että se oli näytellyt ainoastaan miellyttääkseen äitiään, joten ei sitä nyt enää niinku tämä näytteleminen kiinnosta. Ja kun tämä näytelmäkerhon Kanechika-senpai tulee pyytämään sitä, niin se on sellainen, että ei, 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 ne ajat ovat takanapäin. Ja sille tulee ehkä semmoinen huono fiilis siitä ajatuksesta, mm, mm. että pitäisi näytellä. Ja sitten se tuntuu siltä, että se on ehkä enemmän liittyy just siihen, että Miten on jäänyt jotain huonoja kokemuksia ja huono fiilis siitä, että sen ja sen äidin välit on mennyt vähän kummallisiksi ja niin, niin. Mutta kyllähän sitten, kun se näyttelee siellä koulufestivaalin näytelmässä, niin se on vähän sillä että eihän tämä nyt ikävää ole, että pitäisiköhän tälle jutulle antaa uusi mahdollisuus sillä mun omista lähtökohdista tällä kertaa. Mm. Shimaan olennaisesti liittyy tämmöinen sen lapsuuden ystävä nimeltä Ririka, joka myöskin aikoinaan silloin nuorempana kutosluokalla oli. Oli sen kanssa siellä lapsinäyttelijänä siinä TV-sarjassa, jossa se oli. Ja tämä sarja aika vahvasti implikoi, että ririkalta Shima on vähän niin kuin saanut tämän ajatuksen, että no näytteleminen oli oikeastaan ihan kauheata ja en mä oikeastaan tehnyt sitä muuten kuin äitiä miellyttääkseni. Ja sitten Shiman kasvuprosessia osa on se, että se oppii päästämään irti Ririkasta, koska, koska tähän Tähän liittyy vähän tämmöinen traaginen menneisyys, että Shima oli silloin kuutosluokalla ku menossa joihinkin jatkobileisiin aikuisten kanssa ja Ririka ihan välttämättä halusi tulla sinne mukaan ja sitten... Ririka oli siellä painostettu juomaan alkoholia alaikäisenä ja siitä oli tullut iso mediakohu ja sen näyttelijän ura oli sitten tyssänyt siihen ja, ja olikohan niin kuin vissiin koko, koko TV-sarjan tuotantoki tai jotain. Ja Shimalla on edelleen tästä syyllinen olo. Ja vaikka... myöhemmin selvii kyllä, että Sima oli yrittänyt sanoa, että ei älä tule mukaan, mutta sitten se Ririka oli kuitenkin väkistä halunnut tulla nee. ja sitten Ririka on pitänyt tässä Shimalle vähän semmoista syyllistys. Niin, nyt se pompottaa Simaa ja laittaa sille niin kuin viestiä ilman varoitusta, että moi, nähdään siinä tavallisessa ravintolassa just nyt. Ja Sima kokee, että sen pitää mennä kuuntelemaan Ririkan valitusta. Mm, Tämmöinen minä olen omin käsin tuonut hänen elämänsä. Niin, implikaatio on se, että se saattaa tehdä sitä ties mihin kellon aikoihin. Ja Ririkahan on tosi ihastunut Shimaan ja on sillä että haluan, että pidät mua kädestä ja, ja kaikkea semmoista. Ja sitten se on vähän semmoinen, että ei se voi niinku näyttää sille mitään haavoittavaa puolta itsestään, koska muuten se ei sitten pystyisi enää pompottelemaan tätä Shimaa eteenpäin. Se oli mun mielestä aika jännä, miten silloin kun luettiin toi Auha Ride, niin siinähän sille pääpojalle oli hirveän iso operaatio saada niinku dropattua tämä toksinen tyttö sen elämästä tässä se meni jotenkin niin sillä että Sima on vaan sellainen, että hei, mä oon ajatellut, että mä alan nauttia mun lukioelämästä ihan oikeasti, että voisiko antaa mulle tilaa tehdä niin, ja se oli niin kuin siinä. Mä haluan nyt nauttia elämästäni, ja sitten Rika sanoi, että se kuulostaa kovasti siltä, että sä haluaisit, että mä annan sulle anteeksi, koska sä haluat. Ja sitten Sima on vaan sellainen, Ju, juu, juu, jo, jo, jo. joo, joo, nähdään taas. Se, se, oli aika semmoinen joo. siisti homma eikä tämä iso kohu menneisyydessä näytä ririkaa ihan hirveästi haitanneen, koska kyllä se on edelleen nuorten lehdissä vaatemallina ja, ja selkeästi tosi suosittu semmoinen tähti sitten. Niin, sille on vaan jäänyt semmoinen katkeruus ja just semmoinen, no niiden Shiman ja Ririkan yhteinen kaverihan sanoo siinä vähän, että, että, kuule, kyllähän toi Shima olisi niin kuin jäänyt tukemaan sua, vaikka sä et olisi yrittänyt teipata syyllisyyden tunnolla sitä kiinni mm. ittees. Jep. Ja tämän jälkeen, kun Shima saa dropattua tämän ririkan elämästään, niin sitten se päättää, että no ehkä mä voisin sittenkin liittyä siihen hemmetin näytelmäkerhoon. Mutta sitten meillä on näitä tyttöjä tässä porukassa sitten tosiaan kans. Ähm, Mika varmaan merkit? Vimpänä. Se on tämmöinen ruskeetukkainen tyttö, joka on tehnyt tämmöisen high school makeoverin, että se on laihduttanut ja alkanut huolehtia ulkonäöstään, koska sitä kiusattiin nuorempana, kun se oli vähän semmoinen pyöreempi nyt sillä on semmoinen vähän ikävä ja maaninen halu sopeutua joukkoon ja olla suosittujen porukassa ja se mittailee koko ajan ympäristöön sillä lailla, että kuinka tyylikkäästi muut on pukeutuneita ja mikä sen standingi tässä porukassa on ja... Silloin on tosi semmoinen heikko itsetunto ja se pyrkii kompensoimaan sitä kaikin tavoin. Ja se tekee sitten vähän semmoisen alkuun semmoisen ikävän hahmon. Niin se alkaa hengata Mitsumin kanssa ihan vaan päästäkseen lähelle Shimaa, koska Mitsumi ja Shima on ystävystynyt jo siinä ekana päivänä. Mm, mm. Aluksi ihan vaan sen takia, että Shima on suosittuja ja komea. Ja mikä haluaisi semmoisen poikaystävän, joka on suosittu ja komea, Voidaanko sen se nostaa omaa statustaan. Joskin myöhemmin se tajuu, että no, kyllä toi shima on itse asiassa aika kiva, että kyllä mä taidan tykätä siitä ihan oikeastikin. Joskin myöntää itselleen, että no ei tästä nyt varmaan kannata mitään tälle asialle tehdä, kun se olisi Mitsumia kohtaan ikävä ja, ja Mika tykkää Mitsumista kuitenkin aika paljon ja, ja tota, sen vilpittömyys ja avoimuus on jotain sellaista, mitä se itsekin toivoisi, että sillä voisi olla. Ja... Niin. Mika on aika kiva näkökulma siihen semmoiseen ikävän ja muita alas Queen Bee Tytön stereotyyppiin mm. sillä, lailla, että sillä ei ole tarpeeksi itsetuntoa, jotta se voisi kokea olevansa hyvä sellaisena kun se on, ilman että se samalla ajattelee, että muiden on oltava sen alapuolella, jotta se voi olla hyvä. Mm. Et, et sillä ei ole tarpeeksi hyvä itsetunto, että se voisi olla aidosti mukava muille mm. tässä alussa. Joo. Siinä oli se yksi kohta, jos se miettii, että jos en voi olla puhdas sydäminen, kuten Mitsumi, tai häikäisvän kaunis, kuten toi toinen tyttö, niin miksi kukaan haluaisi minua? Niin, ja se on semmoinen ulosjättämisen pelko on tosi vahva sillä. Niin, koska silloin siitä niin omakohtaisia kokemuksia. Ja sitten se kamppailee tässä sarjassa kyllä jatkuvasti sen asian kanssa, että miten mä voisin Pystyä vaikka tunnustamaan muiden ihmisten vahvuuksia ja olla muille ystävällinen, kun se kokee, että se on muuttanut itsensä kamalammaksi ihmiseksi ollakseen suositumpi. Mm, niin, silloin se yksi kohta, jos se esimerkiksi tajuaa, että se pitää mielessään listaa ihmisistä, jotka on tehneet koskaan sille mitään pahaa. Ja se tajuu, että Mitsumi taas pitää mielessään listaa ihmisistä, jotka on auttaneet sitä ja se on ihan valtava ero niiden maailmankuvassa ja suhtautumisessa muihin ihmisiin ja se ymmärtää, että se on itsekin vähän tämmöinen aika kauhea ihminen. Niin ja se, se on mun mielestä tosi mielenkiintoinen hahmo just siinä, että miten se tajuu nämä jutut, mutta sitten sille on tosi vaikeaa niin kuin muuttaa niitä omia käyttäytymismallejaan. Olkoonkin, että kyllähän se rupeaa mm, muuttamaan mm. niitä, ja kyllähän se aidosti ystävystyy Mitsumin kanssa. Kyllä, ja, kyllä. Sillä ja sehän oli tosi, tosi söpö se kohtaus esimerkiksi, missä Mitsumi oli kyninyt otsahiuksensa, ja sit sillä oli mu muuten nätit vaatteet, mutta kaikki oli vaan sillä lailla, että mitä sun hiuksille on tapahtunut, ja mikä sitten antaa paskerinsa sille, että... Saa otsahiukset peittoon, niin. juu. Ja siinähän se oli mun mielestä kanssa aika mielenkiintoinen semmoinen pikku... Kohtaus, missä Mika on englannin keskustelukerhossa, jossa yksi poika kysyy sieltä, että Voisinko mä saada sinulta ystävän pääsuklaan? Ja sitten pakottaa siihen vähän sillä lailla, että no, Vitsi Vitsihän se oli ettei nyt oikeasti. Mm. Ja sitten kun Mika puhuu tästä asiasta toisessa koulussa olevalle kaverilleen yläasteajoilta, niin sitten tämä Shiman kaveri Mukai, joka myöskin tuntee sen pojan, joka, joka oli vähän niin kuin melkein pyytänyt sitä ystävänpäiväsuklaata, niin Mukai sattuu sitten kuulemaan, että mitä se Mika puhuu ja sitten se miettii, että karsee mimmi, kun tollai vähättelee ja nauriskelee sille, että toinen pyysi ystävänpäiväsuklaata, kun taas sitten se Mikan puoli oli ehkä enemmän, että se oli niin kuin tosi hengästynyt suorastaan siitä, että, että voiko niin kuin oikeasti olla, että joku haluaisi häneltä ystävänpäivä suklaa ja sitten silloin mielimylläryksessä ja sitten sillä että no mitä se tarkoittaa, että sitten se peruuttikin, että hei oikeasti, että mm. halusko sen nyt vai eikö halunnut sen. Niin ja... Siellä bonussarjakuvassa oli se hauska, kun se mietti, että no niin, mikä olisi oikea proseduuri antaa tämä suklaa, kun se oli kerran sitä pyytänyt, että pitäisikö niinku yrittää olla vähän kuuli tämän asian kanssa vai pitäisikö olla vähän vakava ja sitten se yliajattelee ja analysoi tämän asian vähän liikaa ja sitten päättää olla sillä että no moi, mä annan sullekin, kun mä tein näitä aika paljon. Mä jaan näitä ihan kaikille nyt sitten täällä. Joo, sillä tosi niin itse peruttaa <laughs> vielä enemmän kuin mitä se poika. Mm. Mutta mut joo, just se, että sitten toisaalta se tuntui vähän ikävältä, että mukaille tuli niin ikävä fiilis siitä Mikan puhelusta, kun toisaalta itse tajus siinä lukeessa, että Mika kertoi tästä jutusta sille yläastekaverilleen. Nimenomaan sen takia, että se ei halunnut juoruta tästä pojasta kenenkään sen lukiokaverin kanssa, joka tuntee ja tietää sen pojan, vaan, vaan se halusi vähän niin kuin purkaa, että mitä hemmettiin. Miten tuommoiseen pitäisi vastata, jos ensin pyytää ystävänpäiväsuklaata ja sitten peruuttaakin, että vitsi vitsi, että mitä mä nyt teen tälle asialle, niin, niin sitten se tuntui vähän pahalta, että muka ei tulkitsi sen keskustelun negatiivisemmin isoksi osaksi sen takia, että se jo valmiiksi ajatteli, että Mika on vähän semmoinen ikävä tyttö, niin sitten se tulkitsi Mikan sanomiset vähän huonomalla tavalla kuin mitä ehkä se keskustelu olisi oikeasti antanut aihetta, mutta kyllähän sille mukaillekin sitten myöhemmin vähän valkenee, että ei se Mika mitenkään ilkeä tyttö ollut. Ja kyllä sekin pyytää sitten anteeksi siellä myöhemmin ja se oli ihan hauska kanssa. Sitten on Juzuki, eli se Juusu, joka on blondi ja tosi nätti tyttö. Ja tästä on aina aiheutunut sille sosiaalisia ongelmia ja turhaa draamaa. Siinä vähän niin kuin implikoidaan se, että yläasteella, kun sillä oli kaveriporukka, niin ne tytöt hengas sen kanssa vaan sen takia, että se oli tosi nätti. Ja sitten tuli kaiken näköistä poikaystävädraamaa, vaikka se ei oikeastaan olisi halunnut olla osa sitä ja silloin ehkä ollut vaikeaa löytää semmoisia oikeita kavereita, koska kaikki vaan aina haluaa hengata sen kanssa sen takia. Ja sitten tällaiset kokemukset sai sen sitten tekemään itsestään vähän sellaisen etäisen ja vaikeasti lähestyttävän. Semmoisen vähän jääkuningatar-energiaa siellä lukion alussa. Joo, ja sitten kun, kun, se tapaa Mitsumin tosiaan tässä, kun, kun ne päätyy samalle luokalle ja ollaan vähän niin kuin luokan kesken käymässä, käymässä syömässä ja sillä niin se tajuu, että ehkä ei tarvitsisi pingottaa aina niin paljon, ne käy sillä aikaa raukessa, ja Mitsumi laulaa semmoisen lasten, lasten piirretyn openingin ja saa tunnelman niin kuin vähän sillä rentoutumaan ja avautumaan. Mm, kaikki ja... muistaa, että hei mäkin katoin tuota ja toihan oli hyvä biisi ja mm. sit se ei ookaan nolojuttu, että Mitsumi olla tämmöisen lastenohjelman biisin, vaan, vaan sai kaikki vähän mukaan siihen hommaan. Ja sitten se tosiaan ystävystyy Mitsumin ja näiden muiden kanssa sen takia, että se kokee, että ne arvostaa sitä sellaisenaan, eikä sen takia, että se on tosi nätti. Ja sitten se sanoo, että olen aina halunnut oikeita kavereita, joiden kanssa voisi olla rennosti ja sillain. Ja sitten vähän niin kuin Jusukin vastapuolena on sitten tämä Makoto-tyttö, semmoinen silmälasipäinen nörttityttö, joka alussa ajattelee, että on olemassa me epäsuositut nörtit ja sitten ne suositut tyylikkäät ikävät tyypit, jotka kiusaa meitä, kuten selvästi tuo Jusuki varmasti on. Ja Mika. Mutta sitten hän Jusuki ja Makoto itse asiassa päätyy ystävystymään. Niin, se Jusu ehkä vähän yrittää ottaa siihen kontaktiin ja sitten ne on vähän eri aaltopituuksilla siinä välillä, mutta sitten kun Makoto alkaa ystävystyä näiden muiden kanssa ja avautuu näille, niin etenkin Jusun kanssa sille tulee oikein, oikein lämpimät välit, vaikka ne on tosiaan nimenomaan niin kuin yö ja päivä, Että toinen on se niin kuin lettipäiden silmälasi hiirulainen ja toinen on se blondi rikas tyttö, joka on asunut kolmannelle luokalle asti ulkomailla, kun sen vanhemmat oli ulkomailla töissä ja silloin. Mm, siinäkin oli tosi kiva, miten Jusuki siinä yhdessä kohtaa vaan sanoo sille, että hei, sun ei tarvi pakottaa itseäsi vastaamaan mulle ja mäkin voin pitää etäisyyttä, jos et halua olla tekemisissä mun kanssa. Ja sitten se makoto rupeaa miettimään, että no olen ehkä tuominnut vähän heppoisin perustein tämän ihmisen. Itse asiassa se vaikuttaa kyllä siltä, että se haluaa ihan aidosti ottaa ystävällistä kontaktia. Joo. Makotohan on tietysti kirjallisuuskerhossa ja siellä on semmoinen joku jäbä, josta se vähän niin kuin tykkää ja sitten siinä oli tämä juttu, että kerhon piti mennä Jimbo kirjakauppa kirjakauppakierrokselle. Jimbo -Joon se Tokion kirjakauppa ja kustantamo osasto, jossa on kaikki maailman divarit ja isot kirjakaupat. Mutta sitten kaikilla muilla kerhon jäsenillä onkin jotain menoa just siinä viikonloppuna ja sitten siitä tuleekin yhtäkkiä vähän niin kuin vahingossa treffit, kysymysmerkki ja sitten se alkaa stressaamaan tästä ja sitten Jusu auttaa sitä tosi paljon valittamaan vaatteet ja laittamaan hiukset ja kaikkea muuta tämmöistä ja se on tosi semmoinen sydämellinen kohtaus ja vaikka se nyt ei sitten ehkä niin, niin onnistunut viikonloppukirjakauppareissu kirja, olekaan, Toisaalta ei se ollut epäonnistunutkaan. niin ehkä, ehkä Makoto vaan... vähän ylianalysoi sen, että niin. oli käyttänyt kaikki rahansa ja oli sillä lailla, että tämähän oli hyvä päivä, eiköhän mennä kotiin. Mm. Jalat alkaa olla kipeät. Mut siitä huolimatta se oli kauhean kivaa, miten Juusu ja Makoto sitten niin tapas siinä ja hengas. Ja siinä on semmoinen todella aito ystävyys sitten. Kyllä. Mm. Ja sitten meille näytettiin vähän, että no ehkä se kirjallisuuskerho jäbäkin mietti, että no kylläpä se oli nätti silloin lauantaina, kun sillä oli piilolinssit ja kaikki ja hiukset sillä eri tavalla. Eli ehkä siitäkin joskus tulee jotain, ei varmaan tämän sarjan aikana, mutta jätettiin sillä ilmaan roikku. Sitten siellä oli tosiaan tämä Shiman kaveri Mukai ja toinen poika Yamada, jotka pyörii siellä mukana, mutta on ehkä vähän vähemmän sitten keskiössä. Muka mm, Mukai on semmoinen vakava poika ja Jamada on vähän semmoinen luokan pelle. Sitten siellä välillä tulee myöhemmin semmoista juttua, että Jamadalla on vähän semmoinen ongelma, että se haluaisi tyttöystävän, mutta sen ongelma on se, että kaikki näkee, että se haluaisi vain jonkun tyttöystävän ja se kukaan ei tykkää epätoivoisista miehistä ja sitten ne jossain vaiheessa siellä tota, tapaa Mitsumin kanssa aina, aina lähikaupassa ennen kouluun menoa ja Täytyy vähän keskustelemaan niiden näkemyksistä romansseista ja aluksi Mitsumi on sitä mieltä, että, että tämän Jamadan näkemykset romantiikasta on ihan, ihan vääränlaisia, koska tosi rakkaus on sellaista ja tällaista ja sitten myöhemmin tulee siihen tulokseen, että romansseja voi oikeastaan olla monenlaista, kun se vähän niin kuin kyselee ihmisten mielipiteitä tästä ja tämmöstä. Kenties Jamadakin joskus löytää jonkun näköisen onnen sieltä mukaista sitten ei ole ihan hirveästi sanottavaa, että se on vaan semmoinen vakava jäbä, joka on Shiman paras kaveri. Ja sitä vähän hermostuttaa puhua tytöille, koska se ei oikein osaa tulkita tyttöjä ja vähän semmoinen töksähtävä vakava poika. Joo, koulussa on sitten myöskin tämä Kane sempaa, joka on tosiaan tämä näytelmäkerhon puheenjohtaja, joka aina välillä pyyhkäisee tästä sarjasta läpi. Ja on se, joka saa ensimmäisenä tietää että täällä koulussa, että Shima oli lapsinäyttelijä ja haluaisi Siman sinne näytelmäkerhoon ja, ja tällainen. Se on tosi hauska hahmo mun mielestä. Sillä on semmoiset valkastut pottahiukset ja räikeitä havajipaitoja ja, ja sitten sillä on semmoinen tosi sydämellinen terävähampanen hymy ja terävät silmät. Ja siinä on vähän jotain semmoista intensiivistä intohimosta, tosi nolo-estetiikkaa kuin Genshikenin madaramessa. Ehkä vähän. Se on semmoinen, että se aina pyyhältää tosiaan paikalle niin kuin tornaadoja. sitten se pyyhältää ihan yhtä näyttävästi ulos. Joo, innoissaan on siellä esittelemässä noloja lapsuuden elokuvaräpellyksiä, että muita ei hävittäisi niiden omat suorituspaineet. Ja tosi semmoinen sydämellinen ja intohimonen jäbä tässä. Ja toimii vähän niin kuin vastinparina tälle Shimalle sitten tosiaan tässä sarjan alussa, että, että, sillä on unelmia aivan niin kuin Mitsumillakin ja se haluaa niitä tavoitella sitten. Sitten on... Mitsumin täti Nao. Joo, jonka luona se tosiaan asuu täällä Tokiossa. Ja sehän on transnainen ja sillä on ikäviä kokemuksia sieltä niiden pikkukotikylästä ja sen takia se ei juuri halua käydä siellä uudestaan. Ja, ja, nyt se on löytänyt onnen ja, ja nykyisen elämänsä täältä Tokiosta ja työskentelee stylistinä ja usein on kauhean kiire siellä töissä, mutta on nykyään paljon onnellisempi kuin aikoinaan toisin kuin silloin nuorempana, kun se työskenteli salarimäänina. Niin no, se on kyllä tämmöinen, ehkä vähän semmoinen breakout-hahmo tässä sarjassa. Joo, kyllähän. Joo, joo. Jotenkin semmoinen, että sitten nähdään tasaisesti pieniä hetkiä pitkin sarjaa, ja ne aina jää ehkä kaikista voimakkaimmin mieleen, että koska sillä on just niitä vaikeita tunteita jäänyt sieltä nuoruudesta, kun se tunsi olevansa väärissä nahoissa, ja sitten... Nykyisin on semmoinen tosi tasapainoisen ja ihanan ja mukavan oloinen, mutta sitten silläkin on, on toisaalta semmoisia... Vähän pieniä katkeruuden tunteita siitä, että Mitsumi saa elää nyt sitä niin. täydellistä lukiotytön nuoruutta, mitä, mitä Nao ei koskaan saanut itse elää. Mutta sitten niin. se kokee myös syyllisyyttä siitä, että se kokee tällaisia tunteita ja sitten se on vähän sillä vaikea. Mutta se Joo. kyllä tykkää Mitsumista tosi paljon, koska silloin kun se oli nuorempi, niin, niin, se leikki Mitsumin kanssa paljon ja haki sitä tarhasta ja Mitsumi vähän niin kuin auttoi sitä ymmärtämään, että ehkä unelmia kannattaa seurata. Ja... Niin se oli se söpökohtaus takauma, missä se oli ollut hakemassa Mitsumia tarhasta ja sitten se oli siinä ihan vaan purkaakseen sillä että ei toi pikku ymmärrä mitään kuitenkaan, niin sanonut, että kyllä mäkin haluaisin pitää koruja ja mekkoja ja olla sievä. Ja sitten Mitsumi oli tehnyt sille kukista rannekorun, että voit olla sievä, niin, niin, sitten se oli siitä saanut ehkä vähän niin kuin innostusta, että voi tosiaan, voisi ehkä olla se, joka kokee olevansa, eikä tarttisi ehkä larpata miestä koko elämäänsä. Mutta se on semmoinen tosi koskettava hahmo, koska sille just on silloin sitä menneisyyttä. Toisin kuin näillä Näillä lukiolaishahmoilla on ehkä niinku aika pientä menneisyyttä niin, ja, niin. luontevasti, niin, niin aina kun nao on mukana, niin siitä tulee sitten vähän semmoista aikuisempaa näkökulmaa ja, ja se oli kyllä tosi ihana semmoinen inhimillinen hetki, kun se miettii sitä pientä katkeruutta, mikä Mitsumia kohtaan ehkä on niin että tavallaan, että vaikka miten rakastaisi jotakuta, niin silti voi olla niitä hetkiä, kun kokee negatiivisia tunteita. Ja oikeastaan semmoinen, että kokee niitä negatiivisia tunteita, ei tekestään teke ikävää ihmistä, vaan se mikä merkkaa on se, että miten niiden negatiivisten tunteiden kanssa diilaa. Että nauhan on sitten kuitenkin kauhean sydämellinen ja semmoinen, että sitten seuraavana päivänä se on paistamassa mitsumille syntteri aamiaispannareita ja sillä Joo, ja siihen tiivistyy paljon, paljon tosiaan tästä niin kuin udelmien seuraamisteemasta, mitä tässä sarjassa on. Tyyliltään sitten tämä sarjahan on varsin simppeli. Etenkin selkeä, mutta kiva piirtotyyli. Semmonen tosi ilmava, ei koskaan täyteen ahdettu. Se sopii tämän sarjan tunnelmaan kauhean hyvin. Joo, semmoinen, että tämä ei visuaalisuudellaan herätä kauheasti huomiota. Ei, ei käytetä kauheasti mitään erityisiä semmoisia sarjakuvateknisiä kikkailuja tai, tai mitään teräviä visuaalisia ratkaisuja tai epätyypillisiä visuaalisia ratkaisuja, vaan hyvin semmoinen jotenkin tosi tosi sujuva peruskerronta. Sillä mä itse tykkään siis semmoisesta kerronnallisesta kikkailusta ja iskevistä sivuasetteluista ja siitä, että mangakalla on jotain semmoisia Omia suosikkikerrontakikkoja, mitä se käyttää paljon, mutta, mutta tästä tuli kyllä semmoinen fiilis, että ei millään pidä vähätellä sitä, että miten tärkeää on, että se kerronta vaan on tosi selkeätä ja nättiä ja sujuvaa, niin että se pokkareiden lukeminen on hirveän miellyttävää ja palkitsevaa, vaikka ei oiskaan mitään sellaista erityisen flashhyä. Joo, semmoisen jännän jutun panin merkille, että tosi usein sivun kuva jatkuu nimenomaan sivun sisäreunaan asti, eikä ulkoreunaan asti. Tai... Joo, se oli vähän hassua, kun me luettiin näitä digitaalisia pokkareita. Mm -hmm. Niin sitten tuli koko ajan semmoinen fiilis, että onko nämä sivut sillä että aukeamat menevä väärin tässä niin, digiversiossa. Että oikea sivu olisi vahingossa edellisen aukeaman vasen sivu, ja vasen sivu olisi seuraavan aukeaman oikea sivu. Niin, koska tyypillisesti hän taide bliidaa niin sivun ulkoreunaan, mutta ei sisäreunaan. Niin, ja ainakaan se ei yleensä tee niin, että se bliidaa sisäreunaan, mutta ei ulkoreunaan. Niin. Ja tässä taas tuntuu usein siltä, kun nämä sivut olisi ollut väärinpäin, mutta ei, kyllä siitä sivunumeroista kuiten näki, että ne oli siellä oikealla paikallaan, eli sivujen ulkoreunoissa, että ne sivut oli ihan oikeinpäin. Ja se on jännän poikkeuksellista vaan, kun on tottunut muunlaiseen. Ja etenkin kasvothan tällä mangakalla on pettävänkin yksinkertaisesti piirretyt sillä lailla, että helposti tulee ajatelleeksi, että no, tämä mangaka nyt vaan piirtää tämmöisiä kasvoja, että ei kai siinä sen kumempaa. Ja mähän tuttasinkin tästä, että sitä tulee ajatelleeksi näin, mutta sitten Ririka kävelee sarjaan ja näyttää siltä, kun se olisi tosin jostain ihan eri sarjasta, että se näyttää ihan joltain se tuon Misushiron hahmolta, että sillä on selkeät huulet ja raskaat silmäluomet ja semmoiset. Ja sitten sitä vaan tajuu, että aa niin, kukaan muu hahmo tässä sarjassa ei vaan meikkaa ihan hirveästi, toisin kuin Ririka sitten. Joo. Se oli jännä havainto. Joo, ylipäänsä tuli semmoinen fiilis, että tämä mangaka kyllä hallitsee visuaalisen kerronnan hirveän hyvin. Et just se, että miten siitä ririkasta tulee niin hirveän erilainen fiilis kuin niistä muista hahmoista. Ja tämmöistä, että se jotenkin tosi, tosi pätevä kerronnallinen visuaalinen toteutus, mutta mut joka ei millään tavalla ohjaa huomiota siihen, miten pätevä se on. Joo. Ja Mitsumi nimenomaisesti on piirretty tarkoituksellisen yksinkertaisesti sen kasvun mm. ilmeet ja semmoset, mutta se sitten vaan korostaa vähän sitä sen humoristisuutta. Ja semmoista viatonta suorasukaisuutta ja semmoista. Niin, ja sitten nämä sen tyttökaverit tässä esimerkiksi on ehkä vähän semmoista nyanssikkaampaa ilmettä ainakin semmoisissa vakavammissa kohtauksissa sitten. Ja niin kuin mä tuossa aluissa sanoin, niin nämä sarjan kannet ei jotenkin etukäteen herättäneet musta yhtään mitään kiinnostusta. Että mä en saanut niistä mitään semmoista, että heitä näyttäisi mielenkiintoiselta sarjalta lukea. Niin kuin joka kannessa on vaan Mitsumi ja Shima hyppelehtimässä siinä sesonkiin sopivassa vaate-ensemblessä. Joo, nämä on ehkä just tosiaan vähän tylsät nämä kannet. Ja niissä, on, niissä on jotenkin tosi sama fiilis kaikissa, semmoinen sarjan tunneomallille uskollinen, mutta ei kauhean varjoiva. Mutta niissä on kuitenkin ihan hauska, miten niissä on lisätty sitä informaatiota ja muutosta sillä just, että taustat ja vaatteet on sesonkin sopivat, että siellä taustalla on, on aina vuoden aikaan sopivia jotain kukkia tai syksyn lehtiä tai vastaavaa semmoisia mistelihommaleita joulukannessa ja sillä että ne heijastaa aina hirveän selkeästi sitä, että aika menee eteenpäin ja mitä vuoden aikaa me eletään näiden hahmojen elämässä. Sillä lailla, että kannessa on kevät, siinä hypellään näissä kevyissä koulupuvuissa ja taustalla on kirsikan kukkia. Tokas kannessa on sitten semmoinen kevään ja kesän vaihde ja kolmannessa on kesäloma ja auringon kukkia taustalla ja kevyet kesävaatteet ja sitten mennään syksyyn ja siellä on ruskalehtiä ja vähän enemmän vaatetta ja sillä lailla. Niin on hiuspuun lehtiä, joo. Ainakin se auttaa pysymään kärryllä siitä, että missä aikajänteessä taas sarja etenee. Niin Kyllähän näissä kaikissa sitten kanssa ne asiat, mitä siellä tapahtuu, on niitä asioita, jotka koulussa tapahtuu just siinä kohtaa, että on kesälomaa ja sitä syksyn kulttuurifestivaalia ja joulun viettua kavereiden kanssa ja tämmöisiä juttuja. Mutta ehkä se, se tekee ihan hauskan semmoisen, että tulee semmoinen fiilis, että tämä aika kuluu tässä eteenpäin, että ei ole vaan sillä määrätön määrä aikaa, mitä tätä lukiota käydään, vaan että tässä nyt on jo kulunut se ensimmäinen lukiovuosi. Ja lukiovuosia on jäljellä kaksi ja sitten pitää mennä jo elämässä eteenpäin. Että siihen ne kannet ehkä tuo sen jutun, että ne konkretisoi sitä, että miten aika kuluu ja lukio päättyy joskus. Mutta tähän mua ehkä mietityttää, että saadaanko näissä kansissa sitten tämän sarjan jatkuessa niin kuin heijasteltua pitkällä tähtäimellä ikään kuin tarpeeksi erilaisia juttuja vai alkaako ne sitten, kun alkaa toistua ne samat, samat vuoden ajat uudestaan, niin toistaa itseään liikaakin ja käydä vähän yksitoikkoseksi? Viime jaksossa, kun puhuttiin siitä, että joidenkin sarjojen nimet tuntuu päätetyn aika summan mutikassa, kun eka luku on pitänyt laittaa lehteen ja sarjalle pitäisi joku nimikin keksiä, niin tämä on ehkä vähän sellainen sarjan nimi. Vähän joo semmoinen, mistä ei ihan kauheasti saa fiilistä tähän sarjaan. Niin, että joo, kyllähän tässä sarjassa hyppelehditään jonkun verran, ja Mitsumi nimenomaan on se pompahteleva hahmo, joka meinaa koko ajan kaatua, ja, ja nimenomaan ekassa luvussa Mitsumi kaatui, koska sillä oli uudet jäykät nahkakengät, louferit siinä, ja sitten se otti ne louferit pois ja juoksi kouluun avojaloin, että ehdittiin sinne avajaisseremoniaan. Mutta silti tämä Skip and Loafer on vähän ehkä semmoinen, no tämä voisi olla jollain muullakin sarjalla tämä nimi tavallaan. Niin, tämä ei mun mielestä mitenkään erityisesti kiinnity tähän sarjaan. Että mm -hmm. se nyt on vaan se, että tällä sarjalla pitää olla joku nimi. Joo, tämmöisiä on joskus. Muuten julkaisusta sitten. Tässä oli ikävän paljon käännöstipluja. Joo, vähän semmoisia epämääräisyyksiä. Ikään kuin olisi jäänyt se viimeinen editointikierros pois siitä. Joo, ja just semmoisia niin hyvin selkeitä virheitä siinä, missä vaikka Mitsumi selittää, että kun se feilasi kokeensa, niin ei voinut edes syödä. Ja sitten näytetään takauma, jossa käy ilmi, että kyse oli siitä, että se opiskeli lukion pääsy kokeisiin. Ja sen takia ei voinut edes syödä, kun se oli niin pingottamassa sitä opiskelua. Eikä se ollut feilannut mitään, eikä se feilannut niitä kokeita. Sehän nimenomaan pääsi sinne ja oli vieläpä se paras sijoiltaan, koska se pääsi pitämään sitä ykkösluokkalaisten puhetta. Niin. Niin ni se oli vähän kummallinen, koska me tiedetään, että se pääsi sinne kokeeseen, niin mitä ihmettä se oikein niin kuin kääntäjä on siinä miettinyt? Joo, tuossa oli vähän tuommoinen samanlainen, siinä oli se kohtaus, jossa on kesäloma ja Shima on mukaan kanssa preppauskoulussa, kesälomalla mm. vetää ylimääräisiä opiskelukursseja, koska se ei halua viettää aikaa kotona, koska siellä on isäpuoli ja pikkuveli. Ja Sitten siellä on jotain tyttöjä, jotka kysyy, että oletteko tekin lukion pääsykokeisiin lukemassa, ja Shima vastaa, että joo. Ja Tämäkin sain miettimään, että mitä ihmettä tässä nyt tapahtuu, että nehän mm. on jo lukiossa. Ja sitten siellä ykköspokkarissa oli kanssa pieni, että uudet luokkakaverit kysyy Mitsumilta, että did you move here? Ja Mitsumi vastaa siihen, että ei, kun asun sukulaisen luona. Ja tämähän on ihan ymmärrettävä virhe, että se miten ne luokkakaverit kysyy, että muuttiko teidän perhe tänne, eli se you on siinä monikko you. Mutta kun se on vaan kirjoitettu tollain, että did you move here, niin se kuulostaa siitä, kun ne kysyisivät, että muutitko sinä tänne, ja Mitsumi vastaa, että en muuttanut, kun asun sukulaisen luona. Eli tässä olisi pitänyt vähän muuttaa tuota sanamuotoa, että did your family move here esimerkiksi, niin se ei olisi kuulostanut mm. siltä, että Mitsumi vastaa täysin järjenvastaisesti. Näinpä, joo. Ja sitten siellä oli se kohta, kun Mitsumi mietti, että kun kesälomalla menen kotiin, niin pitää muistaa ostaa matkamuistoja kaikille niin Shima kysyy, että ai niin kuin pandapinnit ystävällesi Fumille. Ja Mitsumi vastaa, että joo, se oli hyvä muisto. Ja totta kai se on muisto, koska se mitä siinä tapahtui, että sarjan alussa Mitsumi sai Fumilta panda pinnit, semmoiseksi, niin kuin, että tässä on sulle läksiä edes lahja. Eli siinä oli vaan käännetty se väärin, että Shima ei kysy, että ai aiot ostaa pandapinnit, lahjaksi ystävällisi Fumille, vaan Shima kysyy, että ai vähän niin kuin ne pandapinnit, mitkä sun ystävä Fumi antoi sulle läksiäislahjaksi. Joo. Tämmöisiä tosi kummallisia pieniä fiboja, aivan kuin kääntäjä ei ihan niin muistaisi, että mitä tässä on ihan tapahtunut. Tai... Niin, koska näin pitäisi olla ihan selkeitä, jos se kääntäjä on lukenut koko sarjan. Niin, tai niin siis koko sarjan siihen asti, että eihän niin. kuitenkaan mikään Danme-kirja ole, jossa on kolme kääntäjää ja yksi saa niin kuin sivut 1-50 ja toinen saa sivut 51-120. Niin, mutta toisaalta tämä on Seven Seasin julkaisu ja Seven Seasist on kyllä viime aikoin kuulunut Ikävän paljon semmoista ju, just niin kuin lokalisointiin käännöksiin liittyen, että niin ei ja ole kaikki mennyt ihan putkeen. Ja työoloihin ja siihen, niin. että siellä pomoilla on liikaa töitä ja asiat ei ole riittävän hyvin hanskassa ja työpipeline ei ole ihan optimaalinen niin. ja kaikkea tämmöistä, mistä mistä sitten työntekijät on nousseet kapinaan ja, ja muodostaneet tämän liittonsa tosiaan, mistä aikoinaan puhuttiinkin. Ja mitä se men siis alkuun vastusti melko kovaa. Joo. Ja tämä sarjahan on tosiaan vuodesta 2021 alkaen englanniksi julkaistu ja varmasti näitä ongelmia oli siellä jo jossain. Ja vähänhän tässä on myöskin tämä käännös muuttunut tässä matkan varrella, että aluksi musta esimerkiksi tuntuu, että tämä Ishikawa murre ei tullut tässä läpi kauhean vahvasti, vaikka tässä on ihan niitä kohtauksiakin, joissa pointti on se, että Mitsumi innostuu ja alkaa puhumaan koti, kotimurteellaan, vaikka se on kovasti harjoitellut puhumaan kirjakieltä, tai siis Tokion murretta, koska Japanissa ei varsinaisesti ole olemassa yleiskieltä, vaan yhdessä vaiheessa vaan päätettiin, että Tokion murre on nyt se virallinen yleiskieli ja kaikki nämä muut murteet on vain rikkonaisia versioita Tokion murteesta. Mutta sitten tosiaan myöhemmin, kun Mitsumi käy kotona lomilla ja kuullaan tätä murretta sitten siellä enemmänkin, kuin kaikki puhuu siellä sitä, niin kääntäjä ehkä alkaa siellä sitten päästä siihen grooviin, että miten tätä voisi kääntää tällain, ja sitten se tulee selkeämmäksi. Niin, ja sitten siellä oli myös tämä, että oliko se vitospokkarissa, kun Naoteti alkaa kutsua Mitsumia omitsuksi tässä käännöksessä, vähän semmoinen vanhan, vanha mallinen, että laitetaan sinne nimen eteen O, vaikka aikaisemmin tässä käännöksessä se on kutsunut Mitsumia ihan vaan Mitsuksi, niin. että siinä vaiheessa kääntäjä on ehkä ajatellut, että se Omitsu, millä nao siis japaniksi kutsuu Mitsumia, mm. on vähän semmoinen liian vieraankuulonen sitten länsimaiselle yleisölle. Niin, mutta sitten kun se tapaa vähän näitä Mitsun kavereitakin. Sitten se kutsuu Mikaa Omikaksi ja niin, sillä niin. Joo, että se on vähän hassu, että se muutettiin sillä lailla, kesken Joo. sarjan. Oikeastaan tuli tuolla jo pokkarin neljä loppubonusmangassa, eli selkeästi se idea on saatu pokkarissa neljä, mutta koska nao ei ollut siinä pokkarissa muuten mukana kuin siellä lopussa, niin joo, tosiaan, vähän tämmöisiä hassuuksia. Joo, hyvä juttu on, että ne on niin selkeitä, että mitä tässä kuuluisi sanoa, että se ei varsinaisesti vaikeuta sarjan lukemista, mutta onhan se aina vähän tulee semmoinen niin kuin kompastus ja lennättää ulos siitä nukuflowsta että pitää ruveta miettimään, että hetko, mitä toi just sanoo. Niin, ja se luo sitä niin kuin ikävää fiilistä, että hetkinen, ehkä mä en voikkaan luottaa tähän käännökseen ihan sataprosenttisesti, vaan mun pitää vähän pitää silmät auki, että varmasti tajuan kaiken, koska kääntäjä on saattanut kääntää jonkun asian ihan päin honkia. Mm. tosiaan anime alkoi tässä juuri PA Worksin tuotantoja tosi kaunis ja kiva ja semmoinen oikein kukan tuoksunen sovitus. Kyllä, huhtikuussa alkoi ja PA Works tunnetaan siitä, että niiden tuotannot näyttää aina vähän peruskivaa paremmilta. Niin kuin vaikka nyt toi Buddy Daddies viime kaudelta tai Akiba Made War sitä ennen tai sitten vaikka Aguatope on White Sand toissa vuodelta. Joo, niillä on semmoinen, musta tuntuu, että pikkusen keskivertoo enemmän huomiota etenkin sellaisen valaistuselementteihin. Kyllähän se on joo, ja värinkäyttöön tässä, että etenkin erilainen valastus tässä huomaa heti jo tuossa ykkösjaksossa, että siellä pöndellä on erilaiset kattolamput kuin kaupungissa, ja siksi huoneet on paljon oranssimpia, ja toki Tokiossa sitten taas on kylmempi lampun väri. Loisteputkilamput. Niin, niin. ja siitä tulee semmoinen eri fiilis, että ollaanko me nyt maalla vai kaupungissa. Mm, Semmoisia pieniä juttuja. Joo, semmoista niin kuin pientä viimestelyä, joka auttaa nimenomaan saamaan sen. Ja tota, osittain tämä PA Worksin laatu varmaan liittyy siihen, että se firma sijaitsee syrjäisessä Tojaman prefektuurissa. Eli kaukana Tokion animeteollisuuden crunch-kulttuurista ja sen ongelmista kuten Kyoto Animationkin tietysti sijaitsee kaukana Tokion anime-teollisuudesta. Toijama itse asiassa on ihan tuossa Ishikavan prefektuurin vieressä, nyt kun karttaa katsoo, että olisikohan se vaikuttanut niiden haluun lähteä tekemään tätä sarjaa jopa. Hmm, niin kuin, eikö se ollut, että PA Works ei historiallisesti ole kauheasti mangasovituksia tehnyt? Ei, ainoastaan kirjasovituksia. Tähän mainittiin silloin, kun Jaboi Kungmingistä puhuttiin, että se oli niiden ensimmäinen mangasovitus koskaan, koska ne on aina... Halunneet alkaa tehdä vaan semmoisia sarjoja, missä voi päättää, että miltä tämä visuaalinen tyyli sitten näyttää. Ja nyt ne sitten kuitenkin tekee näitä manga-sovituksia ja kyllähän se on kiva, koska tätähän oli ihan niin kuin sovitettukin jonkun verran, eikä vaan laitettu kohtauksia peräkkäin ja, ja kyllä se oli tosi räikeä whiplash, kun melkein heti tämän kattomisen jälkeen sitten laitettiin pyörimään My Home Hero. Joka näytti niin kömpelöltä, jossa oli siis huomaset, missä tulee luvun vaihdokset. Ja... Niin, kun siitä ei oltu poistettu sitä takaumaa asiasta, joka oli tapahtunut siinä jaksossa ihan pariakymmentä sekuntia aikaisemmin ja muutenkin Visuaalisesti niin ankee ja ruma ja värit on ihan hirveet. ja kankea animaatio. Joo, ja... Kyllä. joo, se oli aika semmoinen uh. Joo, mutta tämä on hyvää kamaa tänä TV-anime. Ja tästä tuli semmoinen fiilis, että jos tarina kiinnostaa, niin vallan yhtä hyvin voi katsoa animen. Ja on aika luottavainen siitä, Et että joo. se on kyllä, kyllä ihan yhtä hyvä tapa kokea tämä tarina kuin mangakin. Joo, sarjan ohjaaja on Kotomi Deai, joka muistetaan vissiin parhaiten originaali anime Rolling Girlsin ohjaajana. Se oli sen ainoa ohjaustyö vissiin isompi tähän mennessä, ja toki se on kaikennäköisesti niin kuin yksittäistä jaksoa ja muuta ohjannut tätä ennenkin, mutta tota, Rolling Girlsia mä en koskaan kattonut kuin ekan jakson, ja en ole ihan varma, että kattoko sitä muutenkaan kovin moni, mutta mä muistan kyllä, että se eka jakso oli ainakin tosi kivan näköinen visuaalisesti, siinä oli se tosi intensiivinen syömiskilpailukohtaus tämähän oli tosi törkeen hyvän näköinen anime-sovitus sitten kyllä visuaalisesti. Olin kyllä. Toki paha sanoa, että onko se sitten vaan se, että PA Worksillä on työkulttuuri kunnossa ja siellä kaikki on isompaa kuin osiensa summa. Mm, tykkäsin siitä, että openingissakin oli semmoista vähän leikittelyä, että sit siinä on Mitsumi ja Shima, jotka tanssii sillä ei oikeastaan koreografioidusti, vaan sillä lailla, että Mitsumi menee vähän askeleet sekaisin välillä ja sitten ne naureskelee siinä, kun on höpsyä, kun tanssitaan kahdestaan. Ja... Tehdään semmoisia vähän hassuja tanssiliikkeitä ja muuta niin. semmoista niin kun, fiilistelyä. Joo, kyllä se on tosi kiva opening sekä animaatio että biisiä. On tullut kuunneltu sitä ihan tässä vaan kuuntelemisen ilosta jo useampaan kertaan, vaikka Yleensä mulla se, että siihen animebiisiin tykästyy, vaatii ainakin multa sen muutaman jakson verran katselukertoja. Ääninäyttelijästä voisi mainita, että Nautani, eli tätiä esittää Mitsuki Saiga. Ja Sehän nyt oli se rooli, mikä on mielenkiintoisin nähdä, että miten se toteutetaan, kun kyseessä on kuitenkin transnainen. Ja Mitsuki Saigahan on kyllä semmoinen Tavallaan vähän luottoääni semmoisiin hahmoihin, joiden äänen ei kuulu selkeästi edustaa mies- tai naissukupuolta. Mm. Et sehän on Requiem of the Rose Kingin intersukupuolinen päähenkilö Richard Kolmas ja Kurokehimen Kuranoske, joka identifioituu mieheksi ja on biologisesti mies, mutta tykkää pukeutua naiseksi ja meikata ja sillä lailla. Ja on varsin vakuuttava kaunis nainen sitten, kun sille päälle ryhtyy. Ja sitten tämmöisiä hahmoja, niin kuin Nabarin on Joite ja Titaanien sodan Jelena ja Hack-sarjojen Tsukasa, jotka on just semmosia, joiden, jotka on selkeästi semmoisia aika ei-sukupuolittuneita. Joo, vähän semmoinen matalampi naisääni. Nais ääni. Muutenkin oli aika semmoinen pitkälistä, aika nimekkäitä ääninäyttelijöitä. Shiman näyttelijä Akinori Egoshi oli ekassa pääroolissaan animessa, että se on ennen tehnyt aika semmoisia pieniä sivurooleja, että ollut jossain sarjassa jotain kolme eri yrkkihahmoa tai jotain tämän tyyppisiä. Mutta ehdottomasti tosi lupaavan oloinen anime-sovitus kaikkiaan. Kyllä. Yhteenvetona sitten on tää kyllä kiva. On tää, on semmonen varsin ihana ja elämänmakuinen sarja. Joo, mä olen suhteellisen luotettavilta tahoilta kuullut jo parin vuoden ajan, että tosi kiva sarja on kyseessä. Ja eipä taaskaan Afternoon-lehden iskemätön laatu pettänyt. Että vaikka yksi sarja siellä kertoo viikingeistä ja toinen kertoo lesbo niin jotain yhteistä magiaa niissä sitten on silti, joka vehtoaa juuri meikään. Kuten aikoinaan otaku podcastin viimeisessä jaksossa sanottiin vuonna 2014. Kuusi pokkaria luettiin tosiaan ja siinä vaiheessa on sitten tosiaan ensimmäinen lukuvuosi loppu ja kaikki pääporukan tyypit stressaa siitä, että ne todennäköisesti joutuu eri luokille keskenään ja tämän takia sitten varmaan tulee joitain uusia hahmoja mukaan sarjaan ja Mitsumillakin on varmaan uudet sosiaaliset haasteet edessä, kun pitää tulla uusien ihmisten kanssa toimeen ja Ehkä sille romanssillekin voisi jotain alkaa jossain vaiheessa tapahtua. Minusta tuntuu, että nyt kakkosvuonna sille se rupeaa varmaan etenemään. Oho, Et tämä ei ole semmoinen sarja, joka pyörisi paikoillaan statuskuossa, kuitenkaan, niin kuin puhuttiin, mm. että selkeästi semmoinen eteenpäin menevä ja aika on kuitenkin rajallista ja siirrytään uusiin juttuihin ja sillä ja tässä mä tykkäsin kyllä siitä, että tämä jotenkin ymmärtää ihmisyyttä ja nimenomaan sitä kaikkea hyvää ihmisyydessä niin kivasti ja tekee myös sitten niistä aluksi ikävämmän tuntuisista hahmoista tosi moniulotteisia ja monisävyisiä ihmisiä, jotka ei sitten pohjimmiltaan ole mitenkään ihan vaan ikäviä ihmisiä, vaan niilläkin on sitten niiden tilanteet ja historiat ja sillä Syvä usko ihmiskuntaan. Ja jos on sellainen ihminen, joka aina valittaa siitä, että kaikki heteroromanssitarinat on aina vaan sitä, että rakastutaan ensi silmäyksellä ja tyttö ja poika tykkää toisistaan, koska ne on tyttö ja poika. Ja haluaisi semmoisia romansseja, jossa kaverustutaan ensin ja sitten vasta aletaan miettimään tämmöisiä romanssiasioita, niin tässä sitten sitä olisi. Oikein, valio yksilö, sanoisin. Sitten ajankohtaisaiheita. My Animalist eli Mal tuttavien kesken on tämmöinen anime- ja manga encyklopedia sivusto jonka käyttäjät voi träkätä, mitä animeita on kattoneet ja mitä mangoja lukeneet ja mitä haluaisi katsoa ja lukea ja hakea tietoa sarjoista. Ja nyt sitten Malilla on tämmöinen Malax Japan, jonkun näköinen tämmöinen markkinointiyhteistyökuvio. Mä olen aika varma, että tää on jollain Japanin hallituksen Cool Japan rahoilla niin Tokio Otaku Mode-tyyliin. Näyttää tosi sellaiselta. Niin, että promotaan nyt sitä japanilaista kivaa kulttuuria ja matkailua ja kaikkea tämmöistä niille ulkomaisille. Koska niin. tämä on vähän tämmöinen, että ei tässä olla myymässä mitään. Me vaan vähän niin kuin kerrotaan, että mitä kaikkea kivaa on olemassa. Ja sitten täällä on kaikkea tämmöistä kollaboraatioyhteistyötä ja niin kuin näyttelyistä kerrotaan ja, ja kilpailuista ja tämmöinen näin. Tällainen alasivustoprojektihomma, joka ilmeisesti on vuodesta 2021 asti jo ollut, mutta mä ainakin kuulin tästä nyt ekan kerran. Sama. Tarkoituksena on tosiaan luoda sisältöjä Malin käyttäjille, eli kansainvälisille anime- ja manga-harrastajille. Ja nyt keväällä 2023 nämä julkaisi ensimmäisen You Should Read This Manga-listauksen joka ottaa ideaa Japanin tämmöisistä vastaavista, niin kuin Konomanga, Sugoi ja Next Manga, palkintolistauksista, joissa nimenomaan halutaan haarukoida sitä, että mikä on kuuli siisti hotti mielenkiintoista mangaa juuri nyt. Sillä lailla, että niiden kautta voi sitten löytää uutta luettavaa ja kuulla mielenkiintoisista sarjoista ja sillä Mutta näissä Japanin pään palkintolistauksissa on tietysti se haaste, että sitten moni niistä teoksista on sellainen, että sitä ei ole vielä lisensoitu englanniksi tai muillakaan kielillä. Ja ei tulla välttämättä vähän aikaan tai pitkään aikaan tai koskaan näkemään Japanin ulkopuolella. Ja tämän You Should Read This Manga listauksen tarkoituksena onkin sitten tuottaa tämmöinen vastaavan tyyppinen kuratoitu lista mielenkiintoisista mangoista ja nimenomaan kansainvälisille mangan ystäville. Ja edellytyksenä on, että niiden listattavien sarjojen pitää olla lisensoitu jossain Japanin ulkopuolella. Ei välttämättä englanniksi, mutta Ilmeisesti se auttaa, jos on lisenssiä useammassa maassa Japanin ulkopuolella. Tässä on tämmöinen päälistaus ja kolme teemotettua alalistausta, joista eka on se, että tästä sarjasta pitäisi saada anime, eli sarjoista, joista ei ole viimeisen viiden vuoden aikana tehty animea. Toinen on sitten, että sopii hyvin uusille mangan lukioille. ja kolmas, että on semmoista uniikkia taidetta tai tarinaa ja sopii sillä lailla tottuneemmille mangan lukioille, jotka etsii jotain vähän uudenlaista luettavaa. Helmikuussa Mal kutsui asettamaan ehdolle hyviä mangateoksia tätä listausta varten ja siinä oli kriteereinä, että ainakin yhden pokkarin piti olla julkaistuna Japanin ulkopuolella vuonna 2022. Toiseksi ei saanut olla Malin 50 parhaiten arvioidun eikä 50 suosituimman sarjan joukossa, koska tässä nimenomaan haettiin vähän jotain muuta kuin niitä kaikista isoimpia shonen rymistelyjä, jotka kaikki jo tietää muutenkin. Ja lisäksi pitäisi olla sellainen sarja, jota haluat tosi kovasti suositella ystävälle. Ja sitten näistä ehdolle asetetuista mangoista jonkun jonkunnäköinen raati, jossa on sitten kirjakauppaa työntekijää ja malin tyyppiä ja jotain muuta jengiä, niin kasas nämä listat. Vähän semmoinen epämääräinen, että, että, miten nämä nyt on tuotettu, mutta se kesti kuratoitu lista ja nämä listat on kyllä tosi hyviä. Et kun kävin niitä läpi, niin kyllä siellä pyörii semmoisia sarjoja, jotka saa huomiota myös siellä Japanin listauksissa, mutta myös sellaista niin kuin meillä länsimaissa vaikka yleisesti hyvin pidettyjä ja arvostettuja sarjoja. Mm, ja monia semmoisia sarjoja, mistä mekin ollaan tässä puhuttu. Että mun mielestä kannattaisi kaikkien ainakin vilkaista tämä pääkategoria tässä, koska tässä on monia tämmöisiä niin kuin ihan mielenkiintoisia. Tässä on, katsotaan, Freedom Beyond Journey's End. Apothecary Diaries, Danda Dan, Witch hat Atelier, Blood on the Tracks, Blue Box, Dead, Dead Demons, Dead, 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 Destruction, The Summer Higaru Died, Medalist, Akane Banashi, Sachi Iron One Room. Tästä en ole kuullut aikaisemmin. Sitten on Sign of Affection, Delicious in Dungeon, Aron Morsiamet ja Shonen no Abyss. Siitäkään en ole kuullut. Mutta se kesti varsin monipuolisesti sarjoja. Joo, wa Hokago Insomnia. Eikös tästä julkaistu just anime? Eikö hetkinen, tuleeko siitä anime just parhaillaan? Joo, nimenomaan tällä kaudella. Insomniaks After School, joo. Skip and Loafer, Oshinoko, Shadows House, A Man and His Cat. Tämmöisiä sarjoja. Joo, ja kyllä mun mielestä oli noissa aloittelijakategoriassa ja siinä unikin taiteen tai tarinan kategoriassa myöskin. Aika hyviä semmoisia siihen kategoriaan sopivia nostoja, että aloittelijakategoriassa oli esimerkiksi The Way of the House Husband, Blue Lock, Kaiju Number 8, Sasaki and Miano, My Dress Up Darling. Tämmöisiä, mitä itsekin miettii, että hyvinkin varmaan sopii nimenomaan ihmisille, jotka ei ole välttämättä sit niin paljon lukenut. Niin, että jos sun käsitys mangasta on niin kuin Naruto ja Bleach ja Demon Slayer ja One Piece ja tämmöiset, niin Tämä voisi olla kyllä tosi hyvä lista sillä lailla. Vähän laajentaa sitä perspektiiviä. Nimenomaan, joo. Joo. Ja sitten siellä uniikkitaide- tai tarinakategoriassa oli esimerkiksi I want to be a wall, I want to hold kun so badly I could die, go generic romance, ja a condition called love. Hmm. Tämmöisiä niin hyvinkin hahmotan, että miksi tämmöiset sarjat on sinne päätynyt. Iso suositus Aonokunille, joka on ihan sairaan siisti sarja. Mutta sitten joka sarjan kohdalla on myös jonkun toimittajan pieni hissipuhe siitä, että mikä tekee tästä sarjasta lukemisen arvonen. Ja... Joo, tai nämä taitaa aika paljon olla näitä mai Animalistin käyttäjiä. Joo. Mä ajattelin, että ne on niinku jostain siitä niinku kuratoivasta toimituksesta. On se mahdollista. Vai, vai se mun, se mielestä niinku... noin, mun mielestä noin näyttää mai Animalist arvosteluilta. Hmm. Voihan se olla semmoinenkin, että on, jos ne on valkkaillut sieltä jotain semmoisia Monethan lukee ja nimenomaan niiden käyttäjäarvostelujen vuoksi. Mm, sekin on totta. Mm. Joo, ne vaan jotenkin tuntuu mun mielestä nimenomaan tätä varten kirjoitetuilta mm. no, enemmän kuin... se toki olla, että ne on esimerkiksi niinku niiden suosittelijoiden kirjoittamia, jotka on tämän ihdottaneet tai jotain tällaista. Sekin on mahdollista. No, ainakin ne on kuratoidusti valittu, jos ei muuta. Se, mikä näissä listoissa on mun mielestä heikkous, on se, että siellä itse listauksessa ne sarjat on mainittu ainoastaan japaninkielisellä nimellä. Sikäli siinä mielessä perusteltua, että kun tämä ei ole nimenomaisesti englanninkieliseen tarjontaan kohdistuvaa vasta listauksesta, vaan ylipäänsä kansainvälisellä areenalla lisensoiduista sarjoista. Mutta jotenkin sitä tärkeämpää mun mielestä olisi sitten ollut, että olisi jotain metatietoja siitä, että missä tämä sarja sitten on tällä hetkellä lisensoitu ja millä limellä, niin että sitä voisi hahmottaa paremmin, että onko tutusta sarjasta kyse vai ei. Niin kuin joissain näistä lisensoidusta mangasta on kuitenkin tämä niinku buy linkki että no niin, tämä vie Kodanshaan ja tämä vie Manga Plazaan ja ja tota, Visin ja sillä lailla. Mutta sitten jotkut sarjat, niin kuin Blood on the Tracks esimerkiksi, niin siinä ei vaan ole linkkiä kustantajan sivuilla. Niin. Mikä on kumma. Sitä ei ole sitten vaan ehkä nähty sitä vaivaa ihan loppuun asti. Mut, ja sinällään ymmärrän, että semmoista definitiivistä tutkimusta siitä, että missä kaikkialla maailmassa joku sarja on vaikka lisensoitu, niin se olisi aika sitten työläs homma. Mutta Jotenkin mulle jäi semmoinen fiilis, että ois nyt sitten laittanut edes sen virallisen englanninkielisen nimen, jos semmoinen on, koska tässä on kuitenkin tarkoitus promota semmoisia sarjoja, jotka on kansainvälisten kuluttajien saatavilla laillisesti, niin sitten se on vähän outo, että kerrotaan siihen japaninkieliseen nimeen. Niin, toisaalta kyllähän noi linkit aina vie sinne sitten se tälle sivulle jossa sitten lukee siinä heti kuitenkin sen japaninkielisen nimen yhteydessä se, että tunnetaan myös nimellä, nimellä englanninkielisellä nimellä. Se on, on just näin, mutta se oli mun mielestä vähän valitettavaa, että siitä ei heti silmälle näe, että millä nimellä sitä olisi. Koska kuitenkin suurin osa Malin englanninkielisten mangalistausten lukijoista on, on sitten siellä niin kuin sitä porukkaa, joka varmaan enkkujulkaisuja kuitenkin lukee. Se ei ole niin monessa maassa maailmassa niin iso juttu, että mangaa ihan sankoin joukoin käännettäisi. Niin, en mä sitten tiedä. Ehkä ne on vaan päättäneet, että no kun näillä kaikilla ei välttämättä ole englanninkielistä nimeä niin konsistenssin vuoksi sitten näin. Se on jo näin. Siis mä olisin vaan tykännyt siitä, että sen japaninkielisen nimen alla olisi vaikka pienemmällä, niin kuin siellä Malin sivuillakin lukenut sitten se Enkku-nimi. No se on kyllä totta, että kun tämä on tarkoituksella nämä listaukset kuiten ihan itse kasattu tällainen näin ja taitettu tänne sivulle, niin kyllähän sen olisi voinut siihen lisätä. Niin. Joo, mutta ihan mielenkiintoisia suositteluja kyllä. Olkoonkin, että tämä on tosiaan vähän tämmöinen musta laatikko, että miten nämä on ja mistä nämä juonikuvaukset on sitten tai suosittelut peräisin ja Joo. tämmöistä. Mutta kyllä mä olin vakuuttunut näistä valinnoista tänne, että, että jos uupuu luettavaa, niin hyvinkin kannattaa käydä. Kattelemassa, että mitä tuolla suositellaan. Samaa mieltä. Ja tämähän oli tosiaan ensimmäinen kerta, kun tämä kasataan. Eli ensi vuonna tähän aikaan on sitten varmaan ihan eri sarjat täällä suosittelussa. Tai ainakin osittain eri sarjat. Mm. Toisena ajankohtaisaiheena sitten. Kävi niinä päivinä niin, että suuryritys Amazon on päättänyt taas kerran karsia liiketoimintojensa määrää, ja tästä johtuen nettikirjakauppa Book Depository suljetaan. Ja tästä ilmoitettiin 4. huhtikuuta, ja sulkeminen tapahtuu kolme viikkoa myöhemmin, eli 26. huhtikuuta, eli vajaan viikon päästä siitä, kun tämä jakso julkaistaan. Ja 26. päivän jälkeen uusia tilauksia ei oteta enää vastaan, mutta asiakaspalvelu sitten jatkaa toimintaansa vielä jonkun aikaa, että saadaan tilaukset perille ja sen jälkeen laitetaan sitten putiikki kiinni. Ja laajassa skaalassahan tämä on osa tätä talouden taantumaa ja laman pelkoa, mitä me nyt eletään koko maailmassa ja sitä miten kaikkialla IT-alalla on ollut ihan valtavia irtisanomisaaltoja tässä viimeisen puolen vuoden aikana, että Microsoftilla ja Googlella ja Amazonillakin on jo aikaisemmin irtisanottu tuhansia työntekijöitä. Ja tässä The Guardian-lehden artikkelissa tästä sanotaan, että jo viime syksynä Amazonilta kerrottiin, että irtisanomiset tuskin jää tähän, vaan vuonna 2023 tullaan todennäköisesti sitten näkemään lisää leikkauksia vielä, koska yhteensä Amazon on irtisanomassa semmoiset 18 000 työntekijää. Ja tässä rapatessahan on sitten roiskunut kumoon kaiken näköisiä Amazonin pieniä sivuprojekteja, jotka ei ole firman isolle kuvalle kauhean olennaisia. Että jo tuossa tammikuussahan ilmoitettiin, että ne sulkee sarjakuvapalvelu Comixologyn omana brändinään. Ja maaliskuussa taas teknologia-alalla nousi isoksi puheenaiheeksi, että Amazon ilmoitti sulkevansa vuosikymmeniä vanhan kamera-arvostelusivuston DP-reviewn. Ja tämä Book Depository on nyt sitten vaan uusin osa tätä vyön kiristystä siellä. Ja Book Depohan on tosiaan brittiläinen firma, jonka perustivat vuonna 2004 pari entistä Amazonin työntekijää kilpailijaksi aiemmalle työnantajalleen. Mutta Amazon sitten osti tämän pienen kilpailijansa pois kuleksimasta vuonna 2011. Eli tässä viimeiset yli kymmenen vuotta Book Depository on tosiaan ollut osa Amazonia. Ja se kiva juttu, mikä Book Depossa on ollut, on se, että ne on aina tarjonneet ilmaiset toimituskulut melkeinpä kaikkialle maailmaan. Ja koska niiden takana on ollut tämä valtava levityskoneisto, niin niiltä on saanut tosi hyvin kaikkien jenkkikustantajien julkaisuja, eli käytännössä ihan mitä tahansa englanninkielistä mangaa, mitä kukaan on halunnut ostaa missä päin maailmaa tahansa. Mikä on ollut kiva, etenkin jos asuu jossain vähän kauempana lähimmästä fantasiapeleistä kuten esimerkiksi mä itse asuin siihen aikaan, kun aloin Book Depot käyttämään. Se taisi olla 2012 muistaakseni, kun muutin Oulusta pois. Ja kyllä se oli silloin kymmenen vuotta sitten hyvin olennainen osa mangan osto- ja lukukokemusta, että laitto Book Depon tilauksen ja sitten sieltä kolisteli niitä kuplamuovikirekuoria postiluukusta hirveä määrä, kun aika koitti. Niin kuin ne tuli kaikki yksittäin. Niin, kyllä. Ei ollut mitään järkeä tässä postikulujen optimoinnissa, koska postikuluja ei vaan ollut. Meilläkin on tuolla kirjahyllyssä siis Varmaan useampi sata Book depositorin kirjanmerkkiä, koska niin. joka ikisen pokkarin kanssa tuli kirjanmerkki. Ne vähän sitä vähän sitten, kun ne lopetti sen, että ne ei enää lähettänyt niitä kaikkia yksittäin. Sitten saattoi niinku paketissa, jossa oli vaikka kymmenen kirjaa, niin tulla yksi tai kaksi kirjanmerkkiä, hmm. mutta siihen mennessä niitä oli jo kertynyt. Näinpä. Joo, muistot, muistot. Mutta sitten tuli vuosi 2021 ja Brexit, ja kuten me puhuttiin jaksossa 42, niin tähän käytännössä johti siihen, että Bookdepositorista ostaminen muuttui EUn ulkopuolelta ostamiseksi, ja hinnat sitten nousi sen mukaiseksi ja dynaamista hinnoitteluahan siellä toki aina käytettiin, niin että hintataso vaihteli koko ajan, mutta mä kävin tuossa läpi noita mun vanhoja kuitteja tuolta kansioiden uumenista, ja kyllä noita jenkkipokkareita sai silloin joskus vuoden 2015, 2014, 16 paikkeilla hyvin usein sellaiseen 8 euron, 9 euron hintaan sieltä. Joo, mä muistan, että kaikki Shonen Jump ja... Shoujo Beat, Pokkarit, Visiltä esimerkiksi oli siellä jossain 7 ja 8 euron välillä. Kyllä. Ja nyt sitten kun kävin katsomassa, että mitäs nyt vaikka skip and loaferit siellä maksaa, niin kyllä ne on semmoista 14-15 euroa pokkari. Eli hyvin sama hintataso kuin vaikkapa Adlibriksessä, joka on sitten tää meidän pohjoismainen nettikirjakauppavaihtoehto. Ja yleensä BookDepo on ollut aina parikymmentä senttiä kalliimpi tässä parin viime vuoden ajan. Joten käytännössähän me ollaan tässä tosiaan parin viime vuoden aikana siirtyy ostamaan kaikki manga Adlibriksestä, koska vaikka niille ei olekaan ilmasta toimitusta kaikissa tilauksissa, vaan ainoastaan yli 40 euron tilauksissa, niin no sit pitää aina vaan ostaa vähintään kolme pokkaria kerralla. Se nyt ei yleensä ole on mikään ongelma. Ja sitten no jos on joku yllättävä hätätilanne, että pitääkin saa joku pokkari nopeasti jostain syystä, niin sitten sen voi käydä ostamassa fantasiapeleistä ja maksaa sen kaksi euroa enemmän. Ne ei ole aina kalliimpia. Se algoritminen hinnoittelu tekee sen, että välillä fantsusta voi löytyä kyllä joku halvempi yksilö. Mm, niin, mutta sitten pitää aina vähän miettiä, että no onko bussikortti voimassa ja pitääkö maksaa niin kuin neljä euroa ylimääräistä siitä, että menee siihen suuntaan ja neljä euroa siitä, että tulee takaisin. Ja, mm. Mutta joka tapauksessa fantasiapeleistäkään ostaminen ei tunnu enää niin pahalta enää nykyään, kun mitään halvempaa tapaa ostaa ei yksinkertaisesti ole enää olemassakaan, joten se ei tunnu semmoiselta niin huonolta suunnittelulta tai elämänhallinnan puutteelta, että pitikin ostaa äk kalliimmalla, kun en ei ollut tajunnut ostaa etukäteen halvemmalla. Niin, ja niillä nyt on kuitenkin se pistekortti, mm, että jokaisesta vielä. 10 euron ostoksesta saa sen leiman, ja sitten kun on 10 leimaa kortissa, niin saa 10 euron alennuksen seuraavasta ostoksesta. Kenties tämä on tosiaan isompi asia tuolla Pohjoismaiden ulkopuolella, koska kaikissa maissa ei sitten ole vastaavanlaista nettikirjakauppaa kuin Adlibris. Ja maailmanlaajuisesti Buchdepo on ollut tosi ainutlaatuinen palveluvaihtoehto. Ja mä näin tuolla joidenkin huomauttavan netissä, että monet nettikirjakaupat ei ole halunneet myydä mikään, mikä on liian K-18. Joten esimerkiksi monien romanssikirjojen ja no, mangan puolella sitten erotiikkamangan saatavuus on ollut tosi huono. Fakkun julkaisut nyt vaikka esimerkiksi. Ja Book Depot on ollut ratkaisu tähän ongelmaan, koska ne on vaan niin iso. Niin ikään näin eräiden tuolla huomattavan, että Blackwells on edelleen itsenäinen kirjakauppa ja edelleen toimittaa lähes kaikkialle maailmaan ilmaiseksi. Ja sieltähän mekin ollaan joskus kokeiltu tilata. Ja se on varmaan Pohjoismaiden ulkopuolella asuville hyvä olla edelleen olemassa, mutta näin Brexitin jälkeen, koska sekin on brittiläinen firma, niin sielläkin on toki hintataso aika lailla samalla kuin Adlibrixessäkin. Ja se ikävä puoli Adlibrixessä on, että siellä ei ole ennakkotilausmahdollisuutta koskaan ollut. Se on kyllä tylsä, koska kuitenkin aina kuulee siitä, miten kustantajat painottaa sitä, että ennakkotilauksilla on ihan hirveän iso väli, mm. esimerkiksi painoksen kokoon nähden ja sillainen. Niin, ja BookDepo, kun oli osa Amazonin imperiumia, niin varmaan ne ennakkotilausten määrät hyödytti jollain tavalla kustantajakin, kun sieltä ennakkotilasi. Ja Book oli tosiaan hauska, että kirjan saattoi tilata ja maksaa vaikka vuotta etukäteen, ja sitten se lähetettiin, kun se ilmestyi. Ja Adlibrexessa taas näin ei voi tehdä, vaan ilmestymättömät kirjat voi ainoastaan laittaa valvontaan ja sitten sieltä tulee maili, että hei nyt sitä olisi ja sitten pitää käydä katsomassa, että no onko se nyt oikeasti vai, vai antaako se erroria, koska niin kuin oikeasti se on vasta seuraavana päivänä tai ne, vähän vaikeaksi menee. Mutta mutta, aikakauden loppu lopullisesti, vaikka se käytännön vaikutus meille onkin nykyään aika pieni koska kuten sanoin, niin kyllä se vaan oli tosi iso osa itse kunkin manga harrastamista niin pitkään, mm. yli kymmenen vuoden ajan. Kaikki ne kuplamuovi, kirjekuoret ja kirjanmerkit ja muut semmoiset. Rip. Tämmöisessä maailmassa me nyt vaan eletään, että halpaa paikkaa ostaa mangaa ei vaan ole enää olemassa. Huonompaan suuntaan on maailma menossa joka vuosi aina vain. Ja hyvä, että me saatiin nauttia siitä paremmasta maailmasta niin kauan kuin se oli vielä olemassa. menipä synkeeksi, siirrytään hampaan koloon ja puhutaan kivemmasta jutusta ehkä ainakin tavallaan, eli Futekia ja Manga Planet yhdistyivät. Me puhuttiin viime jaksossa tästä, kun asiaa ei ollut vielä tapahtunut, mutta nyt se sitten tässä huhtikuun alussa toteutui se yhdistyminen ja siitä on kyllä pitkin internettiä kuulunut vähän sen nurinaa. Mitäs kaikkea siitä on puhuttu, on ollut hidasta ja on puhuttu siitä, että lupauksien vastaisesti useat sarjat, joita ihmiset olisi halunnut lukea, niin oli muuttuneet ainoastaan ostettavaksi tai vuokrattavaksi ja tämän tyyppisiä juttuja. Mulla itsellä, kun kokeilin yhden bl sieltä lukea, niin oli ihan hyvä kokemus. Se toki tapahtuvasta useita päiviä tämän uuden manga planetin syntymän jälkeen, joten se voi olla, että osa niistä ongelmista oli jo ehditty korjata. Nettisivut oli aika hitaat sillä lailla, että kyllä sitä kun klikkaa jotain sarjalinkkiä, niin sai joitain sekunteja odotella, että se sarjasivu sieltä avautuu. Mutta kyllä sitten kun sai sen mangan siihen lukijaan asti, niin, niin sitten ne sivut kyllä vaihtui hyvinkin mukavasti, että siinä ei ollut ongelmaa. Ja niin kuin oli luvattu, niin mun historia ja suosikit oli automaattisesti siirtyneet ja tili toimi, kuten ennenkin ei tarttanut tehdä mitään. Sen sijaan näyttää siltä, että juonikuvaukset on hukkuneet tässä siirtymässä. Eli mä vähän tein spot-testailuja ja en nähnyt missään uusissa tai vanhoissa matskuissa juonikuvausta. Niin, luulisin, että toikin on ehkä tuommoinen, mistä niille voisi laittaa viestiä ja kysyä, että hei, onko tämä tarkoituksellista. Niin, koska sehän tuntuisi vähän hassulta, että poistetaan sillä lailla kuitenkin ihan olennaista sisältöä ilman mitään syytä, tai niin kuin miksi niin tehtäisiin. Se tuntuu siltä, että sieltä on joku kenttä jäänyt vaan siirrossa siirtymättä tai jotain sellaista justiinsa Twitterissä ilmoiteltiin, että jos on ollut sekä Manga Planet-tilaus että Futekia-tilaus erikseen, niin automaattisesti on toinen tilaus peruutettu, mutta pitäisi sitten tässä huhtikuun aikana käydä täyttämässä semmoinen palautuslomake, jos haluaa rahansa takaisin siitä peruutetusta. Mutta Mä koin, että käyttökokemus oli aika lailla samantyyppinen kuin aikaisemmin. Siis eihän ne on aikaisemminkin ollut aika raskaat sivut ja kyllä niistä on aina saanut pikkasen odottaa. Et en kokenut, että tämä hitauskaan olisi ollut massiivisesti isompaa kuin mitä ennen. Se oli jännä, että nyt nettisivut on siniset ja aikaisemmin ne on ollut vaaleanpunaiset. Ja nyt mä oon sillä että koen dissonanssia, mutta se nyt on pieni ongelma. Kyllä varmaan tulee nyt käytettyä paljon enemmänkin nyt, kun manga planetissakin tosiaan on hirveä määrä sitä niin kuin jotain tuhvempaa erottista kamaa sieltä heteropuolelta ja ei tarvitse enää niin kuin plärätä läpi niitä aika huonoja tulhumangoja ja mitä kaikkea hämärää sen olikaan, vaan sit voi vähän dippaa samalla sinne tuota futekian puolellekin. Saapa nähdä, että pitää alkaa pläräämään ja katsoa, että löytyisikö sieltä jotain hauskaa lukujonokamaa. Niin, ja kyllähän sä hiittelit vähän, että ei tarvitse enää rentasta käydä katsomassa niitä sarjoja, joilla on hassut nimet, vaan Futekiakin on nykyisin, tai siis Manga Planet on nykyisin täynnä näitä. Mm, joo, hyvinkin saman, samannäköisiä. Netissä julkaistuja K18 heterosarjoja siellä on aika paljon jännittävää. Sitten toinen juttu hampaan kolossa. Tämä on mulla ollut jonottamassa monta jaksoa, mutta ei ole ollut oikein koskaan aikaa sille, mutta me puhuttiin jaksossa 77 tästä Shonen Jumpin tuoreimmasta superhitistä eli Chainsaw Manista. Niin me ei silloin menty yhtään siihen sen sarjan semmoiseen toistuvaan temaattiseen juttuun, eli siihen, että saako päähenkilö Denji avata ovia vai ei. Joten sen takia mä halusin palata tähän, koska sitten minä olen ehkä saanut jotain parempia ajatuksia, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu, koska se on aika semmoinen mielenkiintoinen juttu, koska se ovien avaamishomma toistuu siinä sarjassa useampaan kertaan ja Mulla meni vähän aikaa siihen, että mä sain tuntuvan siitä, että mitä tämä ovien avaaminen nyt oikeasti meinaa tässä sarjassa, mitä se symboloi ja edustaa se oli toistuva elementti, niin sen on pakko tarkoittaa jotain, mutta vähän oli vaikea hahmottaa. Ja sitten mä tulin siihen tulokseen, että se oli mulle vaikea hahmottaa sen takia, että se ovitematiikka oli hyvillä jäljillä, mutta silti vähän rikki, jonka takia sitten oli vaikea saada otetta mikä tietysti kuvaa aika hyvin sitä, että James yleisesti ottaen tuntui siltä, että siellä on kauheasti kaikkia elementtejä ja ideoita mukana, mutta että monet niistä jää sitten vähän rikkinäisiksi osiksi sitä kokonaisuutta, että kaikki langat ei ihan kohtaa toisiaan. mutta koska näihin oven avaamisjuttuihin liittyy ihan super super spoilereita tämän mangan ekan tuotantokauden loppupuolen käänteistä, niin pistetään tähän pieni spoileritilutus. Eli tosiaan tämä oven avaamisjuttu toistuu useita kertoja tässä sarjassa, että Denji näkee ensinnäkin parinkin kertaan unissaan tämän yhden tietyn oven. Sitten se kokee vähän niin kuin tarvetta mennä avaamaan se ovi, mutta kun se on siinä käsi nupilla avaamassa, niin sitten tämä moottorisahapiru Potsitan ääni sanoo sille sen mielessä, että ei, älä avaa sitä ovea Denji. Ja sitten Denji herää. Ja tämä Potsita, eli Eli tosiaan tämä moottorisahapiru, joka on tehnyt Denjin kanssa tämän sopimuksen ja toimii Densin sydämenä, niin on fuusioitunut Densin kehoon, mutta ei esimerkiksi pysty sitten käymään aktiivista dialogia Denjin kanssa, vaan se on vain sulautunut sinne. Sitten tämä toinen kohta, missä ovi tulee tärkeäksi, on se, missä sarjan pahis Makima on kohdannut tämän pelätyn pyssypirun ja siinä samassa saanut tapatettua yhden saaren päähenkilöistä tuima poika Akin, jonka luona Denji ja tämä kolmas tärkeä hahmo Power asuu ja tai oikeastaan, miten se nyt meni, pyssypirun lähes kuollut ja fuusioitunut Akin kanssa, jolloin Aki on käytännössä pyssypirun hallinnassa oleva kävelevä ruumis. Joo, näinhän se toimii niiden kanssa vissi. Joo, niin sitten se tulee metsästämään Denjiä, koska kaikki pirut tässä sarjassa metsästää Denjiä, kun se on fuusioitunut legendaarisen moottorisahapirun kanssa. Ja sitten tämä pyssypiru Aki tulee soittamaan ovikelloa sinne kotiin ja koputtaa sinne omalle kotiovelleen, että pääsisi tappamaan Denjin. Ja siellä Denji ja Power on kotona. Ja Power haistaa, että Akihan se sieltä on tulossa ja Denji menee avaamaan ovea ja sitten pyssypiru Aki hyökkää välittömästi kimppuun ja tämä upea, upea kohtaus, mistä puhuin paljon siinä jaksossakin, johtaa siihen, että Denji joutuu tappamaan pyssypiruakin. Ja se on traagista ja kauheata. Ja Denjille jää siitä kauhean morkkis. Ja sitten on tämä kolmas ovihomma. Eli kun Akin kuolema on, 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 tapahtunut jo ja Denji on tosi masentunut ja Makima on sitten poiminut sen luokseen ja gruumaillut sitä vähän, niin Denji on pyytänyt, että hei Makima, voisin mä vaan olla sun lemmikki koiras, kun mä en halua enää tehdä päätöksiä, päätökset on kauheita, en halua enää olla vastuussa mistään, koska se on vaikeaa, kun tapoin Akin. Ja sitten ovikello soi, ja Makima sanoo, että sieltä on kuule Power tulossa, että menepäs Denji avaamaan ovi, niin että mä voin sitten tappaa Powerin. Ja Denji on tosi hämmentynyt siitä, että mm, siis mitä, mitä? Mutta sitten siinä hämmentyneisyydessään se kuitenkin tottelee makimaa, koska se nyt oli jo päättänyt, että se ei halua enää tehdä omia valintojaan. Ja menee avaamaan sen oven. Ja siellä on sitten se Power Synterikakun kanssa, koska se on tulossa juhlimaan Denjin syntymäpäivää. Mutta sitten Makima vaan tuhoaa Powerin siihen paikkaan. Ja tämä oli nyt se kohtaus, missä oli se Gustave Doren taideteos, jossa Lucifer tippuu taivaasta. Joo, kolme, kolme vahvaa uvitematiikka juttu. Ja kaikki nämä yksittäin oli tosi vahvoja juttuja. Mutta mut sitten kun nämä laitetaan yhteen, no tässä tapahtuu vielä se, että näiden kahden jutun jälkeen palataan siihen ekaan oven avausjuttuun, eli siihen, että Potsita oli kieltänyt siellä unessa Denjiä avaamasta sitä unen ovea, niin Makima sitten kertoo Denjille, että sä oot pakottanut itse unohtamaan, että sä itse tapoit oman isäsi. Ja se yhteys on, että siellä unioven takana oli muistot siitä, että Denji oli tappanut isänsä. Ja tällä tavalla niin kuin se yhteys, mikä näiden ovi, ovien avaamisten välille syntyy, on se, että avaamalla oven kolmesti, Denji ikään kuin on tappanut kolme itselleen läheistä ihmistä, tai muuta tyyppiä, Power ei ole ihan ihminen. Periaatteessa tämä tuntuu alkuun siltä, että no tämähän tulee itse asiassa siis kauniisti yhteen, mutta sitten se jää just se rikkonaisuus siihen, että koska sen mukaisesti, miten mä oon lukenut tätä sarjaa, mitä informaatiota tämä sarja on mulle antanut, niin nämä kuolleet ihmiset on ollut Denjille eri arvosia. Sillä ei, koska tässä vaiheessa on selkeää, että Denji rakastaa Akia ja Poweria, ne on sen perhe. Joten niiden menetys sattuu sitä enemmän kuin mikään muu. Mutta sitten meille ei ole kerrottu kuitenkaan mitään, mikä antaisi ymmärtää, että se oman isän tappaminen olisi ollut jotenkin asia, josta Denjillä olisi erityisen paha mieli. Ku meille kerrotaan, että isä oli velkaantunut, väkivaltainen lurjus. Ja Denji ei koskaan missään vaiheessa tämän sarjan aikana muistele sitä lämmöllä, eikä ollenkaan. Ja Denji ei ole muutenkaan mun mielestä esitetty semmoisena hahmona, joka välittäisi ihmisten kuolemasta kauheasti, paitsi jos ne nyt sattuu olemaan sille tosi rakkaita, eli pääasiassa nämä Aki ja Power. Koska sitten esimerkiksi siinä kohtaa, kun tämä Akin entinen työpari Himeno kuoli, niin Denji oli sillä että mun varmaan pitäisi olla surullisempi tästä asiasta, kun mä kuitenkin tunsin sen, mutta en mä nyt ihan, ihan mahdottoman paljon välitä tästä asiasta. Niin sitten mulle jää vähän sillä että no miksi se nyt niin kovasti järkyttyy, kun Makima kertoo sille, että sä tapoit oman isäsi, koska mun mielestä Denjille nimenomaan luonteva tapa olisi ollut reagoida, että no entäs sitten se oli lurjus. Niin, ymmärrän mitä tarkoitat, joo. Ja siinä ei missään kohdassa kerrota, että densil olisi ollut tai olisi siitä jotain erilaisia fiiliksiä. Sitten toinen, mikä mua häiritsee, on, että nämä oven avaamiset on kaikki tosi erilaisissa konteksteissa. Yhteys on tietysti, että ne kaikki liittyy Makimaan. Makiman takia Aki fuusioitu pyssypirun kanssa ja menetti tietoisuutensa, ja Makima nimenomaan halusi, että Denji joutuu tappamaan sen, jotta Denji joutuisi mahdollisimman henkisesti koville ja, ja, että Makima saisi murskattua sen itseyden ja sillä Toisaalta Makima oli myöskin kutsunut Powerin selkeästi juhlimaan niitä Densin synttäreitä, että tuuppas tänne ja tuo kakku. Ja sitten se myöskin käski Densin avata sen oven ja selkeästi kertoi, että aikoo tappaa Powerin, kun Denji avaa oven. Eli periaatteessa Denji olisi varmaan voinut olla avaamatta sitä ovea. Niin, sa sama homma vähän sen, kun Aki tuli sitten niin kuin pyssypirulaisena sinne oven taakse, että jos Denji ei olisi avannut sitä ovea, niin. Eihän siitä sitten olisi seurannut yhtään mitään sen erilaisempaa, vaan sitten se olisi varmaan vaan ampunut siitä ovesta läpi. Niin, no just se, että sillä lopulta, että avaaksi Denji sen oven, niin Akin tapauksessa sinne ei ollut mitään väliä. Se olisi vaan tullut sieltä. Et se tavallaan, se oven avaaminen ei tee Denjistä millään tavalla vastuullista tai makiman rikostoveria. Powerin tapauksessa se on vähän eri, koska Denji siinä tietoisesti tollona tottelee makimaa ja avaa sen oven Powerille tietäen, että Makima aikoo tappaa Powerin. Makima olisi pystynyt tappamaan Powerin milloin vaan toki tämän sarjan aikana, mutta se olennaisesti nimenomaan halusi, että Denji osallistuu aktiivisesti tähän, koska se haluaa rikkoa Denjin edelleen. Joten tässä on sitten se olennainen, että Denji menee tieten tahtoen, ei ihan kunnolla tajuten, mutta tietäen kuitenkin, että mitä seuraa koska Makima sanoin sille, että mehän sovittiin, että sä olet mun koira ja tottelet mua ehdottomasti, että nyt avaat oven, että pääsen tappaa ton Powerin. Että et siinä oli tavallaan mun mielestä siinä Powerin tapauksessa se, mitä tässä enemmänkin haettiin. Sitten siellä uniovessakin se, että se Makimahan tosiaan sitten pakotti sen kätkettyjen muistojen oven auki kertomalla Denjille, että mitä sen takana on. Niin, niin, siinäkin se sitten avataan ja sieltä paljastuu, että Jenji oli tappanut sen isänsä ja eihän silloin niin kuin mitään väliä eikä sitä enää tämän kohtauksen jälkeen muisteta missään kohtaa ja mä en oikein tiedä, että miksi mun pitäisi välittää siitä, enkä mä taju, että miksi Denji sen yhden kohtauksen ajan välittää siitä asiasta. Et nämä oli niin hirveän eri, että Akin kohdalla siinä ei olisi ollut mitään eroa, että avaako Denji sen oven vai ei. Powerin kohdalla Varmaan olisi ollut, että jos se olisi kieltäytynyt, Makima olisi vaan jättänyt sen asian hautumaan, kunnes se voi jollain muulla tavalla sitten masinoida semmoisen tilanteen, että si on niin kuin rikostoveri rakkaansa tappamisessa. Mutta sitten tämä muistojen juttukin oli vähän semmoinen, että no se on tapahtunut jo aikaisemmin ja si siinä on kyse vain niin muistojen ovesta, joka avataan, että se itsessään ei johda enää mihinkään, että se muistaa sen tai sillä mun mielestä tässä on niin kuin hyvän jutun ainekset, mutta ne ei ihan tuu kasaan hyväksi jutuksi. Sillä lailla, että vähän, vähän niin kuin liian vähän leivijauhetta ja sitten se kakku ei koho riittävästi. Tai se, jää niin kuin epätyydyttäväksi, kun on niin samantyyppisiä juttuja, niin on selkeästi tarkoitus liittyä toisiinsa. Niitä peilataan tarkoituksellisesti, temaattisesti toisiaan vasten. Sitten kuitenkin se on ehkä vähän semmoinen, että se peilaus ei onnistu ihan kauhean hyvin. Niin, tämä mun mielestä kuvaa Tatsuki Fujimoto aika hyvin tekijänä, että mielenkiintoisia aineksia, mutta sitten mitäköhän tällä nyt sitten haluttiin sanoa ja ei tämä nyt ihan sitten niin, niin passanut yhteen. Niin, jep. Ja tietysti jos mä nyt olen missannut jotain olennaista tästä kuviosta, niin saa esittää vastanäkemyksiä. Mutta en tosiaan, mä löysin sen punaisen langan, mutta sitten siinä oli semmoisia kuin niinku solmuja vähän kaikkialla ja sitten se oli vähän leikattu muutamasta kohtaa ja sillä lailla. Mm. Mutta halusin nyt avautua tämän, koska mä käytin sitten jonkun verran aikaa sen miettimiseen, että mitä nämä ovien avaamiset nyt oikeastaan tarkoitti. Ja tulin siihen tulokseen, että tosiaan, että kyllä se nyt jotain oli tarkoitus tarkoittaa, mutta ei, ei sitten osannut ehkä tarkoittaa niin koherentisti kuin mitä olisi halunnut. Mikäli kuuntelijasta löytyy suuria Chainsaw Man faneja joilla olisi tästä parempi näkymys, niin laittakaa toki viestiä. Niin, se olisi mielenkiintoista kuulla, että onko jollain jotain muuta ajatusta tästä, koska mä en vaan ole näitä lankoja yhdistymään. Sitten ollaan saatu taas kuulia kommentteja. Jaksossa 8.2 me puhuttiin siitä, miten japaninkielisessä internetissä oli lähtenyt kiertämään blogipostaus, jossa selitettiin, että mitä ovat länsimaisen fandomin antit ja pro Ja tähän Anni K. kommentoi Twitterissä näin. Arvostan kovasti, että jaksatte puhua näistä antisekoiluista, vaikka se puuduttava aihe onkin. Suomessakin, kun se koittaa ottaa jalansijaa, niin toivottavasti tämä keskustelu auttaa ihmisiä suhtautumaan tähän meininkiin tai välttämään sitä. Sehän olisi kyllä tosi kiva, jos näin kävisi, koska kyllä toi on ihan siis täysin karseeta toi antisysteemi. Niin, niin. Joo, kyllähän tämä tosiaan on sillä että vaikka tätä ei itse koskaan ehkä näkiskään, niin tämän tietäminen auttaa ymmärtämään, että minkä takia japanilaiset taiteilijat niin usein blokkailee ulkomaalaisia tilejä, jotka niiden kanssa tulee kommentoimaan mitenkään ihan vaan varmuuden vuoksi. Ja tietysti se että tietää, että tässä sekoilussa on kyse ihan vaan sekoilusta, niin toivottavasti sitten auttaa ihmisiä välttämään siihen ajautumista, koska kyllähän se on ihan vaan täyttä kiusaamista. Niin. Vakavasti puhuen toki tällaisista kohuilmiöistä puhumisessa on aina se riski, että kun me tiedetään, että on kauhean helppo tulla pyyhkiytyneeksi mukaan semmoiseen ajattelumaailmaan, että ton yhden tietyn porukan meno on lähtenyt nyt ihan lapasesta ja että ne on iso ongelma ja niille pitäisi tehdä jotain. Ja etenkin kun näistä asioista puhutaan aina kaikkein eniten sellaisissa kanavissa, jotka hyötyy siitä, että ihmiset on tosi vihasia toisilleen koko ajan ja sen takia boostaa niin kuin tätä riitelyä, niin kuin Twitterissä, niin tulee usein sellainen fiilis, että hetkinen, mitenköhän paljon tätä kaikkea kannattaa lopulta uskoa ja olla siitä tuohtunut. Tulee vähän sellainen fiilis, että pitää pitää pää kylmänä ja olla uskomatta kaikkea, mikä vastaan tulee, vaan sen takia, että se sopii siihen olevassa olevaan narratiiviin. Se on totta. Ja niin kuin näissä antijutuissa aina tärkeää muistaa, että se on pieni vähemmistö, jolla on tämmöisiä hyvin äärimmäisiä näkemyksiä ja jotka on sitten valmiita ikään kuin epäinhimillistämään muita ihmisiä, jotka netissä liikkuu, jotka tekee heidän mielestään asioita väärin. Niin, että ehkä se on vain tilapäinen ilmiö, joka sitten jossain vaiheessa katoaa ja ei ole mikään suuri semmoinen kulttuurivallankumous, että sieltä ne tulevat ja haluavat kieltää kaiken meidän parittamisemme koska just tällä tavalla ne alt-right-tyypitkin siellä kohisee siitä, että miten liberaali vasemmisto pilaa maailman ja ne pilaa meidän kaikkia japanilaiset viihdeteokset ja insertoi sinne sitä niiden omaa agendaa ja kaikki ties mitä. Ja tässäkin tapauksessa, mikä oli siis tämä tapaus, että japanilainen taiteilija oli törmännyt näihin tyyppeihin, jotka kiusaa muita, niin pisimmät ja huolellisimmat kirjoitukset tästä tapauksesta löytyi nimenomaan äärioikeistosaiteilta. Niin kuin esimerkiksi tuolta saitilta Bounding into Comics, joka nimenomaan on tällainen kulttuurisotaan keskittyvä alt-right-sivusto. Ja totta kai ne kirjoitti tästäkin tapauksesta, koska tämä sopii siihen niiden narratiiviin siitä, että mikä maailmassa on pielessä. Eli kaikki sensuuri ja tiedostavuus ja valveutuneisuus ja sellainen. Eli kannattaa tosiaan niin sanotusti pysyä hereillä, kun tällaisista asioista lukee. Aina ylipäänsä, kun on tämmöinen polarisoitunut asia, mistä yleisesti ottaen tunnetaan, että on vahvoja näkemyksiä ja tämmöistä niin oikeistolais-vasemmistolaisjakoa vahvaa linjaa, niin mielestäni olisi hyvä, jos jotkut hälytyskellot vähän soisi päässä sillä että Kumpikaan puoli ei välttämättä esitä tätä sitten ihan mukaisesti, vaan sitten just niihin omiin narratiiveihinsa sopivasti. Niin, ja nimenomaan se, että tämähän ei nimenomaisesti tällaiseen niin kuin, poliittiseen asiaan liite, että, että saako mangassa sanoa, että tämä hahmo on trans, jos tämmöisiä, niin kuin, tämmöisiä selkeitä poliittisia teemoja, mutta tämä on tämmöinen asia, jonka voi ottaa poliittisen väittelyn ja kiistakapulan välineeksi, vaikka se muuten onkin vaan ihan loppujen lopuksi niin kuin jotain tämmöistä niin nettihäröilyä. Chino Moreno kirjoitti kommentin meidän nettisivujen kommenttilomakkeen kautta. Hei, voisitteko suositella mangaa, jonka teemana on toinen maailmansota Japanin perspektiivistä? Kiitos kysymyksestä. Ja tota, no siis kyllähän sitä on. Paljon semmoista sodan jälkeisten vuosikymmenten itse etenkin. että kaikki nämä tota, niin 1900-luvun lopun mangakathan oli nimenomaisesti hirvittävän semmoisia vasemmistolaisia ja ja tota oli sillä että sota on pahasta ja ei koskaan enää, ja kyllä se toinen maailmansota oli tosi tyhmä. Ja, ja sehän heijastuu esimerkiksi johonkin Ashitano Joe'hun mm. sillä että sitten siellä on tämmöisiä päämäärättömiä tyyppejä etsimässä jotain, mihin tarttua elämässä. Joo, kyllä. Ja sitten kaikki miasakin sodan vastaisuudet mm. ja kaikki tämmöiset, että se on just sitä sukupolven... Mutta jos ihan niinku toisesta maailmansodasta puhutaan, niin no Shigeru Mizuki tietysti pitää ihan ekaksi mainita, että koska sehän kuitenkin oli siellä sotilaana rintamalla ja lähetettiin ties mille Tyynemeren saarille ja se sitten teki myöhemmässä vaiheessa elämästään paljon, paljon tota oma elämäkerrallisia juttuja, on Wars Towards our Noble Deaths esimerkiksi varmaan tunnetuimpana. Ja vähän hän tätä showa sarjaa joka oli sen 1900-luvusta kertova epos, niin näytettiin, että miten kotirintamalla ajateltiin siihen aikaan ja miten kansalta piilotettiin totuutta sotarikoksista ja kaikkea tämmöistä. Mutta Misuki on tietysti merkittävä sen takia, että se on ainoa mangaka, joka oli riittävän vanha, että se oli siellä. Että siihen aikaan, kun pyssyt paukku, niin osa mutta Tesukakin oli vielä 16-vuotias lukiolaispoika. Että Misuki oli pari vuotta vanhempi häntä tosiaan. Ja sen takia, kun osa mutta esuka sitten teki jotain Adolfia tai jotain muuta tällaista kylmän sodan juttua, niin sehän oli ihan eri näkemys sitten. Message to Adolf tietysti on yksi tämmöinen, että siinähän paitsi sitä Saksan näkökulmaa, niin on myös sitä Japanin näkökulmaa. Mm, on siinä, joo. Ja just sitä, että miten sitten Japanin juutalaisvähemmistö koki nämä asiat ja sillä lailla. Niin, sekin. Sitten on tietysti Hiroshiman poika, mutta sitä nyt ei varmaan kannata erikseen edes mainita, kun maailmassa ei varmaan ole ihan hirveän montaa ihmistä, joka ei olisi kuullut Hiroshiman pojan olemassaolosta. Ja siinähän on sitten hyvin sellainen tosi sodan vastaisuus, että kyllä se oli se sotakamalaa ja kotirintamalla oli kurjaa ja koko sodassa ei ollut mitään järkeä ja kyllä ydinpommit oli paha asia. Ja sitten tietysti tuli kärpästen hauta kertoo samasta, vähän, samasta, ajasta vähän sillä että no, Japani oli tyhmä, kun, kun, lähti sotaan ja sen takia siviilit kärsi ja sitten siviilit kärsi vielä enemmän sen oman ylpeytensä takia, että ei kehdattu niin kuin lopettaa tätä ja sitten ne lapset siinä nääntyy nälkään, kun oma ylpeys tulee lankeemuksen edelle. Eikä voi mennä sinne ikävien sukulaisten luokse, kun ne oli niin ikäviä, joten syödään sitten näiltä pellolta varastettuja perunoita täällä. Joo, ja tomaat. Sama sarja sitten tietysti on vähän toi In this Corner of the World, joka kertoo nimenomaan siitä kotirintamasta, että miten, miten siellä näkyy se sota. Niin, että ruoasta on pulaa ja vähän pitää poimia jotain jotain satunnaisia kasveja tuolta, jolla jatkaa sitä ruokaa. Ja sitten tulee aina ilmahälytys ja pitää juosta sinne pommisuojaan. Ja sekin tunnetaan toki elokuvasovituksestaan ehkä paremmin kuin itse siitä mangasta. Sitten on tietysti tämä, mikä mainittiin silloin, kun puhuttiin viime vuoden Japanin mangapalkinnoista, eli Peleliu Rakuenno Kuernika tai Kuernika Paradise, joka on, on, saanut tosiaan noissa Japanin puolella mangapalkinnoissa jonkun verran huomiota nyt parin viime vuoden aikana. Kertoo siis Peleliun taistelusta, jossa Yhdysvaltojen merivoimat yritti vallata Peleliun saaren, joka oli japanilaisten miehittämä. Jenkeillä oli siellä selkeä ylivoima, mutta japanilaiset laitto kovasti vastaan ja se piiritys kesti sitten yli kaksi kuukautta ja siellä kuoli suhteessa sen saaren strategiseen tärkeyteen niin hirveän paljon porukkaa. Ja tässä on ilmeisesti semmoista vähän niin kuin näkökulma, että on japanilaisten sotilaiden semmoista arkielämän kuvausta keskiössä sitten kaiken sen sotimisen siinä taustalla ja lomassa mutta se on nyt varmaan semmoinen tuorein puhuttu esimerkki, mutta siitä ei tietysti ole sitten mitään muunkielisiä käännöksiä varmaan olemassa. Joo, niin kyllähän suuri osa näistä tosiaan sijoittuu nimenomaan sille kotirintamalle ja sitten näistä sotilaista kertovat storit on vähän harvemmassa, että Mulle niin ehkä mielenkiintoinen suositus, mikä nousi kans mieleen, oli toi Kaiji Kawaguchin manga Zipang joka on kuulusa aikamatkustussarja. Siinä moderni sotalaiva päätyy ajassa taaksepäin vuoteen 1942. Ja miehistö sitten joutuu siellä miettimään, että, että pitäisikö niiden käyttää tietoaan tulevaisuudesta ja tätä niiden sotalaivan ylivoimasta modernia varustelua siihen, että ne muuttaa koko sodan ja koko historian kulkua, vai olisiko se nimenomaan moraalitonta. Mutta siitäkään ei tietenkään mitään englanninkielistä julkaisua virallista löydy, joten Haastava suositus. Mutta tämmöisiä tuli nyt ensimmäisenä mieleen. Ja kiitoksia kuulijakommenteissa tosiaan kaikille, ja me otetaan niitä mielellään vastaan. Ja helpoin lähettää niitä on meidän nettisivujen lomakkeen kautta. Mangakartta.net kautta kommentoi. Sitten lukujonoon. Tällä kertaa meillä on lukujonossa vähän hankalammin luettava manga. Nimittäin Jinushin piirtämä sarja Smoking Behind the Supermarket with You, eli Supano Suupano Urade Janisu Futari, joka kertoo väsyneestä ja loppuun palaneesta nelikymppisestä sälärymänistä nimeltä Sasaki, jonka elämän ainoa ilo ja valo on nätti ja aina yhtä aurinkoinen ja iloisesti hymyilevä nuori kassaneiti nimeltä Yamada, jonka se aina välillä näkee käydessään kaupassa, kun on tulossa ylitöistä kotiin. Ja eräänä päivänä Sasaki tuskailee sitä, että lähistöllä ei ole enää julkista tupakointipaikkaa, kun kaupan edessä aikoinaan ollut sellainen on poistettu. Mutta sattumoisin hänet pyytää kaupan taakse työntekijöiden tupakkapaikalle. Tällainen mystinen ja cool nuori nainen, jolla on vahvat meikit naamassa ja lävistyksiä korvissa ja jokeri ja nahkatakki. Ja tämä nainen kertoo olevansa nimeltään Tajama ja että on tässä kaupassa töissä ja he kaksi sitten alkavat säännöllisesti tavata täällä tupakkapaikalla ja jutella milloin mistäkin niin kuin töistä ja elämästä ja semmosesta. Ja totta kai tämä Tajama on oikeasti ihan vaan Sasakin ihailema kassaneiti jamada, jota Sasaki ei vaan tunnista, koska Yamadan oikea persoona on niin erilainen kuin se sen piertsakka asiakaspalvelupersoona hymyineen. Ja oikeasti se on aika semmoinen kyyninen ja vähän piruileva ja se pitää vähän huvittavana sitä, että Sasaki ei tunnista sitä samaksi henkilöksi, koska Jamara totta kai on huomannut, että tämä on se setä mies, joka aina tulee mun kanssa jonoon, vaikka muitakin kanssa olisi vapaana. Ja niiden välillä sitten syntyy tämmöinen tupakkataukosuhde ja ne alkaa hiljalleen ystävystyä ja alkaa antaa toisilleen esimerkiksi tsemppausviestejä ja Sasaki antaa tajamalle semmoisen avaimen perä tuhkakupin ja siitä tulee sille aika tärkeä ja kaikkea muuta tämmöistä. Ja ties kuinka monta kertaa tämä salaisuus meinaa paljastua, mutta mitä pitempään tämä homma jatkuu, niin sitä enemmän Yamadaa alkaa vähän hermostuttaa se ajatus, että Sasaki saisi sen salaisuuden selville, että se on oikeasti se sama henkilö, ja että mitä se sitten tarkoittaisi niiden ystävyydelle. Ja toisaalta sitä myös ärsyttää se, että miksi toi ei voi tajuta, että kuka mä oikeesti oon. Niin, kun se on loppujen lopuksi aika semmoinen läpinäkyvä, että se on vaan vaihtanut nimessään Vuoren ja Riisipoellon eri järjestykseen. Jama, da, ta, jama. Ja ainoastaan sen takia, että sillä on vapaa-ajalla kajalit ja huulipunat naamassa, ja sitten on hiukset eri tavalla, koska silloin kun se on töissä, niin sen otsahiukset on pinnillä sivulla, ja... Sen hiukset on auki niin, että ne peittää sen korvalevistykset. Ja sitten vapaa-ajalla saa silloin otsahiukset auki ja melkein silmillä, mutta takaa sitten hiukset sitastu kiinni. Joskin kyllähän se myös aktiivisesti ylläpitää sitä eroa tosi vahvasti, että kun se sattuu olemaan töiden jälkeen siellä kaupassa käymässä eikä ole vielä meikannut töiden jälkeen, ja sitten tapaa Sasakin, niin se ihan piruuttaan kokeilee vähän tökkiä Sasaki sillä, että se käyttäytyy sen asiakaspalvelu niin, että Sasaki ei tunnista sitä tajamaksi, vaan on sillä, että ah, oh, jamada san, mikä, mikä yhteen sattuma? Ja romanttista vivaahan tässä tosi, tosi hiljalleen sillä implikoidaan. Ja selkeästi Jamada tykkää tämän Sasakin kiusaamisesta ja kiusattelusta tosi paljon, koska on se nyt tosi söpöjä huomaavainen ja aika reppana semmonen väsynyt silmäinen nelikymppinen setämies. Just hyvä. Selkeästi tämä mangaka itse ainakin tykkää tästä päähenkilöstään tosi paljon. Joo, mä koin semmoista hengenheimolaisuutta sen mangakan kanssa kyllä jonkun verran. Niin kuin siinä, kun on se luku, missä Sasaki pyytää tätä ö, tajamaa, eli arki Jamadaa opettamaan älypuhelimen käyttöä sille koska se on vanha ja silloin on ollut vielä semmoinen simpukka dinosauruspuhelin. Ja sitten se laittaa lukulla silmille ja sitten se oli mun mielestä tosi hauska, miten Yamada on sillä ilmeisen mieltynyt siihen, että miltä Sasaki näyttää silmälaseissa. Ja mä olin vaan sillä että joo mä tajuun, se on, mä tajuun. Kyllä kypselmiehellä on hyvä olla välillä silmälasit päässä ne lisää kuumuusastetta ainakin 20 prosenttia. Oh yeah. Ja sitten siellä uusimmissa luvuissa oli tämä, että oli taifuuni tullut just ja, ja tota, sitten kauppa oli kiinni ja sitten pidetään siinä vähän sadetta ja sitten Sasakilla on normaalisti hiukset sillä taakse geelattuna niinku vähän jakusatyylisesti. mutta nyt sillä sitten on niinku hiukset auki ja sillai, enemmän showen päähenkilömäisesti hiukset sekaisin ja silmillä. Ja Se oli hyvä kans joo. Gäppi sitten sarjan edetessä tavataan hiljalleen vähän muitakin hahmoja, ettei tämä ihan jää näiden kahden hahmon välisiin keskusteluihin, esimerkiksi supermarketin muita työntekijöitä. Merkittävin sivuhahmo on ehkä tämä kaupan myymäläpäällikkö Goto, joka on Sasakin kanssa tämmöinen samanikäinen nelivitonen nainen, joka on aivan yhtä väsynyt ja elämänsä kyllästynyt ja kärttynen kuin Sasakikin, M mutta silti siis missään ihan hyvän tahtoinen. Ja sen mielestä on mielenkiintoista seurata tätä, kun se tajuaa, että Jamada-työntekijä on siellä huijaamassa tätä mm. ja selkeästi on vähän ihastunut siihen ja sillä niin sitten tykkää mm. tarkkailla niitä. Niin se arvaa saman tien, että ahaa, Jamara taitaa kuijata tätä jäbää, kun se tulee sinne se on sillä että anteeksi, että mä oon täällä työntekijöiden tuvakkapaikalla, mä etin tajamaa, se työskentelee täällä silloin lävistyksiä ja nahkatakkeja, se on aivan, tiedän tämän tyypin koska totta kai nämä kaupan kaikki muut työntekijät tietää, että millainen jamada on silloin, kun se ei ole siellä asiakkaiden edessä, vaan että se on semmoinen ihan taukohuoneessakin semmoinen vähän eri ilmeinen. Ja sitten saadaan vähän enemmän interaktiota tosiaan tällä myymällä päällikölläkin näiden hahmojen välille ilman, että status quo rikkoutuu ja, ja salaisuus paljastuu ja silloin. Ja sitten jossain vaiheessa Goto ottaa kans jonkun tuttavansa, ei kun ei, se oli kaupan vakiasiakkaan koiran sinne hoitoon, ja sitten sekin on siellä tupakkapaikalla takana aina välillä, ja sitten sitäkin otetaan vähän tähän keskusteluihin mukaan ja sillä. Mutta tämän sarjan lukemiseenhan liittyy tosiaan semmoinen monimutkaisuus, että Square Enix julkaisee tätä englanniksi täällä manga-palvelussaan Manga Upissa, ja printtijulkaisu Square Enixin pohjois-amerikkalainen manga-kustantamo ei ole vielä lupaillut, vaikka teoriassa varmaan ne sellaisen voisi lupailla jossain vaiheessa, joten toistaiseksi tämä sarja on englanniksi luettavissa ihan vaan siellä manga-upissa. Joka siis tosiaan toimii niin, että jos sä et halua maksaa rahaa, niin sitten sä pystyt lukemaan kahdeksan lukupäivässä, koska nämä luvut avautuu näillä ilmaspisteillä, joita sä saat lisää aina 12 tunnin välein ja joka kerta tarpeeksi voidaksesi lukea neljä lukua. Että sä saat 160 pistettä aina ja yksi luku maksaa 40. Paitsi, että ne ei ole välttämättä niitä mangan lukuja, vaan niitä on saatettu... Niin, ne uudemmat luvut on tosiaan pilkottu useampaan osaan, niin kuin tässä palvelussa tehdään, niin ja se lukeminen on vielä hitaampaa. Ja siitä tulee vähän semmoinen tyhmä fiilis, että se on niinku se 14 sivu tai jotain sellaista, se ensimmäinen puolisko ja sitten se jälkimmäinen on vaikka kuusi sivua. Mm. Ja näillä ilmaispisteillä ostettuna nämä luvut tosiaan pysyy avoimina sitten, olikohan se nyt kolme vai neljä päivää, ja sitten ne menee uudestaan lukkoon, ja sitten ne pitäisi taas avata uudestaan, ja Onhan tämä hirvittävän kuluttaja-hostiilitapa tarjota luettavaa, mutta tällä nyt mennään mitä on. Ja mä nyt en olisi kokenut mitään kiinnostusta mennä kokeilemaan tätä Manga Up!-palvelua enää toista kertaa ilman tätä sarjaa. Sy syistä, joista me puhuttiin silloin jaksossa 71 viime kesänä. Mutta sitten kun näin ilmoituksen, että ne on alkaneet julkaista tätä englanniksi siellä, niin pakkohan se oli mennä sinne kokeilemaan, koska onhan tää tosi pienellä tavalla hurmaava ja söpö sarja. Ja vissiin aika semmonen yllättävä pikkuhitti joo, ollut kyllähän, Japanissa. Joo, nousi ihan älyttömään suosioon. Ja Hi historiahan on se, että tämä tekijä Jinushi oli piirtämässä yhtä toista sarjaa Monthly Big Gangan lehteen. Ja kustannustoimittaja sanoi, että teepäs joku one shot ihan sillä harjoituksen vuoksi. Ja sitten kun se sen sarja, mitä se piirsi, oli tämmöinen kouluokkultismi, yliluonnollisia elementtejä, hommeli, niin se sitten päätti tehdä kokeeksi tämmöisen ihan vaan arkisen tarinan, jossa poltetaan tupakkaa. Ja sitten kun se oli postannut sen Twitteriin kesäkuussa viime vuonna, niin se oli saanut parissa viikossa jotain 2,5 miljoonaa tykkäystä. Ja kustannustoimittaja oli sitten vissiin sanonut, että mitäs jos me tehtäisiin tästä sarja kanssa tänne lehteen. Ja sitten näin tehtiin, ja tämä sarja on ilmestynyt Monthly Big Ganganissa elokuusta 2022 alkaen. Ja se on tässä muutaman kuukauden aikana ehtinyt jo voittaa Next Manga Awardin nettisarjakategorian ja ollut aika korkealla manga Taishossa ja Konomangaga Sugoi listauksissa ja kaikilla muillakin listauksilla. Ja sarja on tosiaan hädintuskin vasta kaksi pokkaria kasassa. Ja mulla on jotenkin semmoinen kutina, että tästä voitaisiin tehdä anime joskus 2-4 vuoden sisään. Se varmaan voisi olla. Ainoa tietysti, mikä tässä nyt vähän tappelee vastaan, on se tupakointi. Hmm. Siinä mielessä, että tupakointi Japanissa ei ole niin, niin varmaan vielä, mutta musta tuntuu, että se on se, mikä nyt ehkä hidastaa tämän sarjan enkuksi lisensoinnin ja mangana siis sillä, että Square mm, Enix alkaisi mm. julkaista pokkareita, että kun tupakointi nyt kuitenkin länsimaissa ei ole kauhean aihe. Niin, se on kyllä totta, joo. Ylipäänsä musta kyllä tuntuu, että Animes- ja Mangassakaan ei ihan niin paljon sitä tupakointia ehkä nykyisin näy. No mm. tietysti aikuisille suunnatuissa sarjoissa enemmän. PL-tarinoissa kyllä kaikki polttaa. Ja mm, toisaalta kaikki. sitten on vähän sellaista, että ei tarvitse niin miettiä sitä, että vanhemmat suuttuu. Niin, niin, mutta just se on nyt ehkä semmoinen, mitä vähän mietitään ehkä animetuotannonkin osalta, että sitten siinä on niin kuin tupakointi on hyvin olennainen osa tarinaa. Kyllähän se on, jo. Se voi olla, että se haittaa tätä sitten. Mutta katsotaan, voihan se olla, että siis kyllähän tämä muuten on tosi, tosi semmoinen, että jotenkin kuvittelisi, että lisenssiä ja animea vaan, koska hirveän tarina näillä Sasekilla ja Jamadalla on tosi kivoi semmosia luottamuksellisia keskusteluja ja ne tulee tärkeämmäksi toisilleen. Niillä on hirveän hyvä dynamiikka. Ja sit mä oon vaan sillä että voispa tämä sarja loppua esimerkiksi nyt, että tämä harhautus voisi selvitä ja nämä hahmot voisi alkaa seurustella, koska, koska shippaan ja lujaa, koska nämä on ihan super yhdessä. Ja silloinhan, kun me puhuttiin Takane and Hanna-sarjasta, niin Puhuttiin vähän siitä, että miten ikäero romanssisarjoille on hirveän tärkeä elementti, että niiden pitää tasapainottaa se voimadynamiikka. Mm. Tässähän Yamada on 24 ja Sasaki on 45, että niillä on 20 vuotta ikäeroa, mikä on aika paljon. Niin tämmöisissä sarjoissa on vaan niin tärkeää, että sillä nuoremmalla pitää olla enemmän valtaa niiden välisessä suhteessa, koska niin. muuten se on alkaa tuntuu ällöltä ja gruumaavalta. Niin, no tässähän se tulee niiden luonneerojen niin. kautta sitten, että toinen on lussukka luuseri ja toinen on vähän semmoinen rokkimimmi sitten. Niin. Sehän tulee just siitä, että miksi poikarakkausgenressä vaikkapa opettaja-oppilasromanssit on aina sillä että se oppilas on se seme ja se aloitteen tekijä. Hmm, se menee niin ihan syystä, jotta siitä ei tulisi niitä ällöfiiliksiä niin paljon. Totta kai joskus tulee silti, mutta, mutta, se on tavallaan mun mielestä se tapa, millä ikäero sarjat taistelee sitä ällöfiilistä vastaan, mikä siitä asetelmasta hirveän helposti sit saattaa tulla. niin kuin tässä sarjassa just Jamada kuitenkin pyörittää niiden kanssa käymisiä ja Sasaki myötäilee. Mm, Jamada Ja Yamada alkaa vähän ärsyttää, jos on vaikka joku juttu, että Sasaki ei kauheasti hitkahda kauhutarinoista, mutta Yamada itseään rupeaa vähän, vähän kyllä pelottamaan kauhuleffat ja silleen. Mm, niin sitten se yrittää siedätys hoidattaa itsensä voidakseen, jotta sillä ei olisi niinku tällaista heikkoutta sitten. N niin. Mm. Yksi juttu, mikä mua häiritsi tässä sarjassa visuaalisesti äärimmäisen paljon, joka aina niin lämäytti mut pois tästä sarjan maailmasta, oli se, että Yamadan hiukset morfaa sen myötä, että onko se jamada niin vai Tajama tai niin kuin onko se siinä työmoodissa vai vapaa-aikamoodissa. Ja se siinä ei ole mitään järkeä ja siinä on pointti se, että on haluttu saada ne näyttämään erilaisilta, että se olisi niin kuin uskottavampaa, että Sasaki ei tunnista niitä tai jotain sellaista, että kyseessä on sama henkilö. Mutta siis Jamadan työhiukset on lyhyemmät kuin sen vapaa-ajan hiukset, kun se esittää sasakille. Tajamaa. Ja ne on siis ihan selkeästi lyhyemmät. Ja siellä on kohtauksia, missä yhdellä sivulla näytetään, että sillä on pitkät hiukset. Ja sitten se ottaa sen asiakaspalveluhymyn naamalleen, kun se näkee Sasakin siellä kaupassa. Ja seuraavalla sivulla, kun se on niin kuin se kassaneiti Jamada Sasakille, niin sen hiukset on lyhyemmät. Ja se näkyy aivan, aivan selvästi. Ja se on sekästi niin tietoinen jatkuvuus kikkailu, jolla erotetaan nämä persoonat selkeästi toisistaan. Mut se tuntuu mun mielestä niin epäluontevalta. Mm, mä en kiinnittänyt tuohon huomiota ennen kuin sanoit siitä, mutta sitten kun sanoit siitä, niin huomasin sen kyllä sitten ja Onhan siihen vaikea sanoa mitään muuta kuin, että, että se on piirtäjän virhe. Niin, tavalleen. tai niin kuin se, se on kuitenkin suunnitelmallinen ja systemaattinen. Mm, mm. Se olisi niin kuin selkeä, jos siinä sanottaisiin vaikka, että se käyttää perukkia, se, niin kuin kun se on asiakaspalvelumoodissa, mutta eihän se käytä. Ei, ei. Et ja et ei sillä niin ole niin mitään syytä. ei, voi niin paljon lyhentyä pelkästään sillä, että se laittaa sen otsa huivin päähän. Niin, kun se on niin kuin 10 voi... senttiä. Joo. Teidän pitää vaan uskoa, että tämä asia on näin, koska ikävä kyllä manga app palvelussa screenshottien ottaminen on blokattu ja siitä saa sellaisen show show ei saa ottaa screenshotteja varoituksen ja screenshotti näkyy vain mustana ruutuna sitten. Mutta sarjan piirtotyyli voi katsoa esimerkiksi tekijän Twitter-tililtä, jonka voimme linkata tähän shownoteihin. Lisäksi me on luettu Motohagion lyhärikokoelma nimeltä A Drunken Dream and Other Stories. Mehän puhuttiin Motohagiosta viimeksi tässä alkuvuodesta, jaksossa 79, jossa meillä oli pääaiheena Hagion tunnettu koulupoika Seanen ai tarina The Heart of Thomas. Ja tämän The Heart of Thomas kirjan me saatiin lainaa meidän ystävältä Maijalta ja siinä samalla saatiin myös lainaan tämä Fantagraphics kustantamon toinen kovakantinen hankioteos, eli tämä A Drunken Dream, joka on julkaistu Jenkeissä vuonna 2010. Eli Maijalle kiitos, kun saatiin tämä luettavaksi. Tämä on siis lyhärikokoelma, joka mun käsittääkseni ei perustu mihinkään japanilaiseen antologiajulkaisuun suoraan, vaan jenkkimangatietäjä Rachel Thorn on valikoinut hagion uran varrelta kymmenen lyhäriä, jotka on alun perin tehty vuosien 1970 ja 2007 välillä. Eli semmoinen kattava kurkistus ja läpileikkaus Hagion koko tuotantoon on ollut tarkoitus antaa. Ja onhan nämä kauhean erilaisia tosiaan, että hyvän, hyvän skaalan antavat myöskin. Ja kun kyse on tämmöisistä lyhäreistä, joissa kuitenkin on vähän semmoisia pikkusia mielenkiintoisia twistejäkin, niin ihan huomiona, että puhutaan joistain semmoisista lopputvisteistäkin, mitä, mitä näissä tarinoissa paljastuu. Monissahan näissä käsiteltiin perhesuhteita. Tämä nimitarina A Drunken Dream oli siellä semmoinen vähän kompo breaker, että se oli semmoinen yksittäinen skifitarina, jossa oli vähän tämmöinen happosa kohtalokassa reinkarnoitumistarina Tarina Niin, tämmöinen Phoenix Spirit Circle, tapaamme uudestaan halki vuosi tuhansien seuraavissa uudelleen syntymissä. Ja... Aina käy samalla tavalla jotenkin traagisesti ja onko kohtaloa mahdollista muuttaa. Joo. Mutta muuten tosiaan nämä hyvin pitkälti käsitteli perhesuhteita, sillä ei ehkä etenkin vanhemman ja lapsen suhdetta tosi monet. Joo nämä varhaisimmat täältä 70-luvulta, nämä, mitkä on tässä ihan Bianca ja Girl on Porch with papia, Autumn Journey ja semmoset, niin ne oli ehkä vähän semmosia niin kun yksinkertaisia ja vanhanaikaisia semmosia, että niin kun sijoittuu jonnekin Eurooppaan ja sitten vanhemmilla on avioeroja, sitten lapsilla on hankalaa ja vaikeaa ja itsemurhaa ja erilaisuutta ja jotain semmoista. Joo, mä huomasin kanset, että mä tykkäsin Eniten näistä loppupään tarinoista. Mm. Tässä oli tämä Iguana Girl, jonka juttuna on se, että äiti näkee esikoistyttärensä rumana iguanina. Tai merileguani se taitaa suomeksi olla. Joo, semmoinen galapagoksen jättiläisleguani. Niin, kaikki muut sinällään näkee sen ihan normaalina tyttönä, mutta jostain syystä se äiti vaan näkee sen tämmöisenä leguanina. Ja se pointti on vähän semmoinen, että tyttö kasvaa ajatellen, että se on semmoinen kuin mikä sen äiti sanoo, että se on. On vaikea niin kuin saada itseään irti siitä, että sen äiti on koko, koko sen elämän sanonut sille, että oot ruma. Ja sitten se aina haukkuu kaikesta sitä ja kehuu sen pikkusiskoa, vaikka se on oikeasti monella tavalla parempi kuin sen pikkusisko. Niin, saa arvosanoja parempia, mutta silti äiti on sillä, että no miksi et saanut sata pistettä, vaan sait vain 96. Hmm. Ja kun pikkusisko antaa äidille synttärilahjan, niin se on ihanaa. Ja, ja sitten kun iguani tyttö antaa synttärilahjan, niin äiti toruu sitä, että niin kuin olet ostanut tämmöisen turhan asian tuhannella vielä sanolla Jenillä, että vie heti takas kauppa. Ihan järkyttävän kauhea äiti. Vähän semmoinen niin kuin kärjistetyn kauheekin, mutta jollain tavalla kai tässä oli tarkoitus kokea jotain sympatiaa sitä äitiä kohtaan siitä, että ei se niin kuin sen vika ollut että se ei pystynyt rakastamaan lastaan ja toisinaan niin käy, että vanhemmat ei voi rakastaa lastaan ja, ja sitten lapsen elämä on helvettiä sen takia. Ja sitten tässäkin oli tämä tarina, että no iguani tyttö sitten kuitenkin pyrkii kasvamaan tästä yli ja menemään yliopistoon ja löytämään rakkauden ja, ja kasvattamaan vähän niin kuin omaa parempaa elämää. Ja sitten kun se saa lapsia, niin sitten se pelkää, että entä jos mäkään en pysty rakastamaan tätä mun lasta. Entä Mutta, jos se näyttää Iguanilta niin kuin minä. Ja... Sitten se näyttääkin äidiltä, koska totta kai se on ihminen se lapsi ja se totta kai näyttää sen äidiltä, eli siis iso äidiltään ja sitten se on sillä lailla, että niin kuin... jos pysty rakastamaan sitä? Ja sitten tässä on tämmöinen Ylisukupolvinen trauma ja siitä ylipäästäminen, että pelkästään sen takia, että sun äiti on ollut sulle kauhea ihminen. Niin, niin koko elämäsi näet itsesi tietyllä tavalla ja vaikka mm. sitten se saakin rakennettua ihan hyvän ja mukavan elämän ja sillä on kiva perhe ja mm. ihan tyytyväinen olo, niin se ei koskaan kykene näkemään itseään minään muuna kuin iguanina. Mutta mm. silti se pystyy katkaisemaan sen vihan kierteen, eikä olla tuobittuja vaan siihen, että koska niin kun sun oma äiti oli kauhea, niin sun pitää itse myös olla kauhea äiti. Niin. Se oli mun mielestä kaunis siinä tarinassa. Mm. Sitten se oli kanssa mun mielestä aika näppärä se The Child Who Comes Home, semmoinen kaunis tarina siinä on yläasteellaispoika poikavissiin. se oli yläasteella, mm. näkee kuolleen pikkuveljensä pyörivän siellä ympärillä koko ajan ja kokee, että vanhempien mielestä olisi ollut parempi, että hän olisi kuollut, eikä se pikkuveli. Ja... Tässä oli vähän semmoinen ovela juttu, että siinä alkuun tulee semmonen fiilis, että tämä äiti on murentumassa sen lapsen menettämisen surun alle ja näkee sitä haamu pikkuveliä ympäriinsä ja reagoi siihen ja juttelee sille. Mutta sitten käykin ilmi, että tämä äiti on ihan täysin tolkuissaan ja se kuolleelle pikkuveljelle puhuminen on vaan semmonen sen ihmisen tapa käsitellä sitä surua, että se ei halua menettää sitä lasta arjestaan ihan kokonaan ja sen takia se vähän juttelee sille niitä samoja juttuja kuin mitä se oli elossa, sillä että jos olisit täällä, niin sanoisin näin, mutta se vaan sanoo sitten sen ääneen, ja, mutta se on sitten johtanut siihen, että se isoveli näkee sen pikkuveljen haamun siinä, että taas se äiti puhuu sille. Ja sitten tämä viimeinen tarina, joka on ihan 2007 vuodelta, tämä The Willow Tree, sehän oli siellä London Museumin manganäyttelyssä kokonaisuudessaan esillä. Joo, no, sen mä olin kokonaan unohtanut. Mutta joo, sehän oli tosiaan sellainen lähes kokonaan sanaton koostu yksittäisistä ruuduista, jossa oli tämmöinen haamu, joka seisoo pajun alla ja katselee tällaisen nuoren miehen elämää aina, kun se kävelee siitä ohi halki halkivuosikymmenteen ja sitten miten se kasvaa ja, ja tota, saa perheen ja vanheneen ja näin ja aina kulkee siitä ohi. Ja sitten lopulta ihan lopussa paljastuu, kun se mies tulee sinne puhumaan, että se on se haamu ei olekaan mikään pelkkä puun henki, vaan se on tämän miehen äidin kuolluhaamu. Ja se sitten muistelee sitä ja sanoo, että niin kuin nyt olen päässyt surustani ylös ja kiitos kun olet minua vahtinut ja silloin. Onko se niin kuin paljastusta? kun mulle se oli niin selkeä, että siellä se kuollut äidin haamu en mä tiedä. Tarkkailee tai mulle toi... siinä ollut mitään, mistä olisi voinut päätellä, että niinku kuka se oli. Niin, paitsi että siinä seurattiin sitä, nimenomaan sitä poikaa, joka kasvoi. Niin siitä äh, mä jotenkin niin... Niin kuin sain semmoisen fieliksen alusta asti. Kai se on mahdollista, että se olisi ollut tarkoitus tajuta alusta asti, mutta ei, ei se. Ja. Hm. Joo, no, mutta joka tapauksessa se oli mun mielestä tosi kaunis, että sit siellä lopussa se poika, kun se on jo aikamies ja sillä on oma perhe ja sillä niin. Menee sinne pajun luokse ja puhuu sille niin kuin se paju olisi sen äiti. Ja sillä lailla, että mä tiedän, että sä oot aina, aina seurannut mua ja ollut mun tukena. Ja jossain vaiheessa olin vihanen siitä, että jätit mut kun kuolit ja sillä lailla, Mutta olit tosi tärkeä mulle ja kiitos kaikesta ja kyllä mä nyt pärjään. Mm. Mun lempparistori oli ehkä toi Hanshin Half God, joka kertoi näistä kaksostytöistä, jotka oli siamilaiset kaksoset ja kiinni toisissaan lantiosta. Ja... Joo, siinä oli vähän samaa fiilistä kuin tuossa Iguanan Girlissä. Niin, semmoista vaikean perhesuhteen, koska tässähän on tämä, että näistä tytöistä toinen on hirvittävän kaunis ja nätti enkelimäinen ja toinen taas on lommoposkinen ja, ja rujo ja hiuksetkin tippuu päästä ja tuskin näyttää tytöltä. Ja kaikki ihmiset ympärillä kehuu nimenomaan kuinka kaunis ja enkelimäinen tämä toinen tyttö on, vaikka oikeasti se on hyvin vaikeasti kehitysvammainen eikä oikein osaa edes syödä eikä peseytyä eikä oikein kunnolla puhuakaan. Siinä, missä tämä ruma tyttö taas on hirvittävän älykäs ja fiksuja. Ja se ei koskaan saa tunnustusta niistä omista mm. vahvuuksistaan, koska kaikki näkee vaan sen kauniin siskon siinä vieressä. Mm. Ja on sillä että no säkin oot täällä. Niin. Ja sitten tarinan pointti on se, että, että niiden vaihdunta on epätasapainoinen ja tämä kauniimpi sisko ei. Tavallaan pystyy käsittelemään itse omia ravintoaineitaan, joten se imee niitä tästä siskoltaan ja tämän takia tämä sisko on, on niin nälkiintynyt ja, ja niin kuin heikossa terveydessä. Ja sitten lopulta lääkäri sanoi, että no ei voi mitään, meidän pitää erottaa teidät tai muuten sä kuolet ja sitten kun sä kuolet, niin sitten toi sun siskokin kuolee. Että... Ja kun me erotetaan, niin sitten sisko kuolee varmasti, mutta jos ei eroteta, niin te molemmat kuolette. Mm. Ja sitten tämä on tälle, tälle tytölle sellainen, sellainen niin kun, että no totta kai erotetaan, että niin kun tämä on se, mitä mä olen aina halunnut, että mä olen aina halunnut olla erossa tästä siskostani, joka imee minusta kaiken. Ja näin sitten tehdään, ja sitten tämä sen sisko nälkiintyy ja kuolee, ja sitten tämä taas alkaa tervehtyä, ja loppujen lopuksi niin alkaa hiukset kasvaa, ja tulee hohtoa ihoon, ja alkaa näyttää taas niin no tietystikin täsmälleen siltä siskoltaan, ja sitten se katsoo peilin ja on sillä että tässä näen tämän peilikuvani, joka, mutta olenko se minä, koska tämähän on se, se siskoni, joka nälkiintyi ja kuoli, kun se oli leikattu minusta pois, niin näytti ihan minulta ja kuka minä edes olen ja Ja siitä tulee se vahva tematiikka, että toisinaan sä olet jumissa jossain perhesuhteessa, jossa sä vaan vihaat sitä toista ihmistä ja toivot, että se kuolee. Ja sitten se kuolee, ja sä olet onnellinen siitä, että se kuolee, mutta sitten jälkikäteen sulla on vähän paha mieli ja syyllinen olo, että niinku, onko tämä nyt. Oletko oikein? varastanut sitten hänen elämänsä tai jotain niin. Mm. Tässä ja tuossa Iguana Girlissa oli molemmissa tosi vahvana, just se, että miten se muiden suhtautuminen. Vaikuttaa siihen, että miten ihminen lapsi kokee itsensä mm, ja joo. se oli tosi vaikea lukea sitä, että miten eriarvoisesti niitä siskoksia kohdeltiin tässä tarinassa ja mm. ihan sama siinä Iguana oli vaikea lukea, miten niitä siskoksia kohdeltiin eri tavalla nimenomaan se äiti joka ei vaan osannut sanoa koskaan mitään hyvää sille rumalle siskolle. Mm. Niin. Vaikka se ei oikeasti edes ollut ruma, että ne kaikki, sehän näyttää niin kuin valokuvissa ihan normaaleilta tosiaan, ja siellä niin kuin välillä vilautetaan, että miten muut ihmiset näkee. Se on ihan niin kuin, no, about yhtä samannäköinen kuin sen äiti on varmaan ollut nuorena eri. Niin. Mutta siinähän sitten proisoitiin tosiaan sitä, että se äiti vihas asioita itsessään, ja sitten tällaisen fantastisen kerroksen, läpi käsiteltiin tätä itse vihaa ja projisoimista lapseen ja Näitä myrkyllisiä vanhemmuussuhteita ja tämmöisiä asioita. Kyllä se on hienoa, että magnificentit fortinainerit tällaisia storeja aikoinaan rakensivat. Siihen nähden toi Angel mimik, joka oli tää pitkä romanttinen story tässä keskivaiheella, niin oli yllättävän semmoinen arkinen, että siinä oli vaan tyttö, joka kävi yliopistoon ihan tällainen kuin nykyajan tekoaikaan Japanissa ja, ja halusi tehdä itsemurhan, koska oli kamalaa ja sitten se tapaa tällaisen jävän, joka tulee niiden yliopistoon biologian profaksi ja sitten siitä syntyy semmoinen suhde ja mietitään, että tällaista ja tollasta ja sitten paljastuu, että sen tragedia on se, että sillä oli ollut poikaystävä ja sitten oli pitänyt tehdä abortti ja kaikkea tämmöistä. Ja siinä ei sitten ollut oikeastaan mitään semmoista isoa twistiä. No se twisti oli nimenomaan se mun mielestä, että se oli niin vaikea käsitellä sitä, että hän oli mm -hmm. tehnyt abortin. Ja niin mutta se oli jotenkin semmoinen lapsana. niin erilainen tähän. No siis toki siinäkin oli vähäistä vaikeita perhesuhdetta, että kun kun ne sen vanhemmat sieltä sanoivat, että oi poikaa, toivoisin tälle siskollesi, joka on saamassa lapsen. Ja me aina haluttiin poika, ja tota, niin kuin minä en koskaan saanut muuta kuin yhden lapsen, koska tota, sinun jälkeen ta, sanottiin, että ei voi tois seuraavaa enää saada. Ja tämmöistä, ja sitten se itsemurha aikeet ja masennus, mikä siitä sitten kasvoi, mutta, yllättävän semmoinen niin kuin arkinen, ja ei tämmöinen, mitä on oppinut yhdistämään Fortinoinersseihin, että, että tosiaan niin nämä ensimmäiset, että ollaan siellä jossain mystisessä Euroopassa, jossa on mekkoja ja isoja kartanoita. Ja, toisaalta ja... niissä ne lopulta ne tavallaan sen tarinan semmoiset jutut oli ehkä enemmän niinku ton tyyppisiä usein mm, mm. Kuin, kuin sitten semmoisia näitä vähän myöhemmän tuotannon näitä missä oli siiamilaiset kaksoset ja ikuana tyttö. Joo. Ja kyllä mä tykkäsin tuosta Marie Ten Years mikä kertoo niin tällaisesta pulskasta jäbästä, joka, jolla oli ollut kaksi yliopistokaveria, tyttö ja poika, ja ne oli ollut parhaat kolme kaverusta kymmenen vuotta sitten, mutta sitten eräänä päivänä ne oli menneet naimisiin yllättäen ja lähteneet. Ne kaksi ja... muuta, niin, niin, joo, ja sitten tämä päähenkilö oli vain jäänyt rannalle miettimään, että kyllähän mäkin rakastin sitä Marieta, mutta... Kyllähän mä tiesin, että, että niinku ei siitä koskaan tule mitään, kuin toi, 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 toinen, on toinen on paljon joka... kumempi. Niin. ja siinä, siinäkin oli vähän semmoinen että kaikki vaan vähän niin kuin oletti, että kyllähän nämä hyvännäköiset tyypit sitten kuuluu yhteen. Mm, ja mm. ja tämä kolmas vähän pyylävämpi jäbä jää sitten Kalliolle katsomaan, mutta... Mutta just siinä vähän kyseenalaistetaan sitä, että no miksi sen tarvitsee olla niin, niin, koska olisi se voinut olla se Mari ja sitten toisaalta onnellisempi tämän toisen kanssa. Niin, kenties, koska sitten tosiaan tulee kymmenen vuotta myöhemmin ilmoitus, että moi se Mimmi kuoli nyt ja sitten se menee kymmenen vuotta myöhemmin tapaamaan tätä kaveria päänsä, ja se kertoo, että no mä pelkäsin, että se päättää, että se menee sun kanssa, joten mä päätin varastaa sen. Ja, ja sitten meillä tuli onneton elämä, kun tuli taiteilijablokkina. Oli siis kaikki tosiaan kuvataiteilijoita siellä yliopistossa. Ja sitten se oli lopulta Mimmi ottanut lääkkeitä ja päätynyt itse murhaan. Ja sitten kaikki oli kamalaa ja hirveää. Ja sitten sieltä paljastui se kirje, että niin olisimmepa olleet voineet olla yhdessä kaikki kolme, kuten aina. Semmoinen räytyminen ja, ja tragedia semmoinen. Mm. Siisti. Se tosi komea julkaisu, iso, kovakantinen, joo, ja tota, vähän has, niin kuin aina näissä Rachel Thornin Fantagraphics-härpellyksissä, että nämä hahmojen nimet on kirjoitettu aivan ihmeellisillä tavoilla. Ei, väliviiva, itsi, väliviiva, roh. Niin, ja aina kun siellä on joku mari tai sae tai joku sellainen, niin siinä eessä pitää olla aksenttiviiva, että tyhmät gaijinit tajuu, että tämä on e- eikä i-kirjain, mutta kyllähän se jotenkin näyttää hassulta, kun näitä japanilaisia nimiä kirjoitetaan tuolla lailla. Vähän joo. Mutta mielenkiintoinen lukupaketti oli tämä, ja tosiaan niin kuin sanoin, niin hyvin erilaisia ja jänniä Että oli vähän semmoista niin kuin sanattomampaa ja oli vähän semmoista niinku skifi-fantasiaa. Sitten oli sitä niin kuin vanhempaa eurooppalainen hörpän dörppä poikakoulu. No ei ollut poikakoului, mutta oli vähän jotain siihen suuntaan. Ja sitten oli näitä kuin niinku arkiseen moderniin Japaniin sijoittuvia nuorten naisten kärsimystarinoita ja muuta no, tämmöistä. kyllä ehdoton suositus, jos kiinnostaa, että kuka tämä Motohagi on. Ja vähän sillä että se on tehnyt kyllä mangaa 70-luvun jälkeenkin. Ja että sillä kaikenlaista ja senkin tyyliä. Se, että miten se kertoo tarinaa, on vähän muuttunut tässä matkan varrella. Ja sillä niin hyvä tämmöinen tutustumispaketti. Ja tällainen jakso sitten tällä kertaa. Ja tämän jakson shownotet löytyy osoitteesta mangakartta.net kautta 83, tai sitten myöskin todennäköisesti siitä podcastin kuuntelusovelluksesta, jolla meitä kuuntelet. Mangakartta kannattaa tilata sellaisen kautta, niin kuunteleminen muuallakin kuin tietokoneen ääressä on paljon helpompaa. Ja mehän tosiaan mielellään otetaan vastaan kuulia kommentteja joko luettavaksi ääneen jaksoissa tai sitten ihan muuten vaan. Ja helpoin tapa jättää niitä on täyttää lomake meidän nettisivuilla osoitteessa mangakartta.net kautta kommentoi. Ja me arvostetaan tosi paljon kaikkea palautetta, niin kommentteja, kysymyksiä kuin toiveitakin. Tai sitten voi laittaa kommenttia tai privaviestiä Twitterissä, Instagramissa tai Mastodonissa, josta me löydetään nimimerkillä mangakartta. Mastodonissa instanssi on mastodon.online. Mä olen Petteri Uusitalo tosiaan, Mastodonissa nimimerkeillä PTJ Subasa ja Petteri Uusitalo. Ja mä olen Maaret Stepanov ja sekä Twitterissä että Mastodonissa löydyn nimimerkillä Arana Rain. Erinomaista kevättä kaikille ja ensi kertaa. Moi moi!